No niin, hei vaan kaikille ja lämpimästi tervetuloa mukaan tähän Elämänlaatua ruuasta-hankkeen aloitusseminaariin. Mun nimi on Johanna Puttonen ja mä toimin Päijät-Sotessa tämän hankkeen projektityöntekijänä ja tänään myös tämän tilaisuuden juontajana. Ja nyt ihan muutamalla sanalla kerron, että mitä tässä seminaarissa on tänään luvassa. Eli aloituspuheenvuoron meille tulee pitämään Elämänlaatua ruuasta-hankkeen vastuuhenkilö Mika Forsberg, joka taustattaa meille hanketyön roolia osana laajempaa kehittämistyötä ja hyvinvointitavoitteiden saavuttamista. Ja tämän jälkeen sitten mä esittelen yhdessä Lilian Helkkolan kanssa hanketta ja sen päämääriä ja hankkeessa kehitettävää Elämänlaatua ruuasta -toimintakonseptia. Hankeesittelyn jälkeen sitten Työttömien keskusjärjestön Terveydeksi 2.0-hankkeen hankepäällikkö Katriina Lehtovaara tulee kertomaan havainnoista koskien pitkäaikaistyöttömien hyvinvointia ja omassa puheenvuorossaan vähän taustottaa tämän hankkeen tarvetta. Katriinan puheenvuorosta siirrytään sitten paneelikeskustelun pariin, jossa keskustellaan yhdessä Jaana Pakarisen, Raisa Valveen ja Maarit Laitisen kanssa siitä, että miten just tämä hanke oikeastaan sai alkunsa ja millaiset lähtökohdat tällä hankkeella nähdään olevan täältä työryhmän sisältä käsin. Ja sen jälkeen saadaan vielä kosketusta hankkeen kohderyhmien maailmaan, kun hankkeessa mukana oleva IITin toimintakeskus esittelee meille lyhyesti toimintaansa ja päästään näkemään myös työelämän ulkopuolella olevien luovaa tulkintaa aiheesta minä ja ruoka. Ja lopuksi meillä on sitten luvassa vielä sosiaali- ja terveysministeriön Sirpa Sarlion terveiset hankkeelle, jonka jälkeen mä kerron vielä lyhyesti, mistä voitte jatkossa seurata tämän hankkeen etenemistä ja kuulumisia. Näin, mutta sen pidemmittä puheitta siirrytään varsinaisen ohjelman pariin. Eli seminaarin tulee avaamaan Mika Forsberg, joka tällä hetkellä toimii Päijät-Hämeen hyvinvointialueen palvelutuotannon vastuuvalmistelijana. Ole hyvä, Mika. Kiitoksia, Johanna. Ja oliko niin, että sieltä sitten dioja laitetaan eteenpäin, kun vinkkailen täältä, ei tarvitse jakaa esitystä täältä itse. No jos ne sulla kätevästi on siinä, niin menee varmaan helpommin niin, jos laitat Joo, sieltä. Joo, laitetaan täältä näin. Kiitos. No niin, mä voisin tässä jo viritellä teitä tuohon esitykseen, ennen kuin se tuolta, no niin, se avautukin. Mutta joo, olen tosiaan Mika Forsberg, virkatehtävä yhtymässä perhe- ja sosiaalipalvelujen johtaja, mutta nyt hieno mahdollisuus olla 4 kuukautta päätoimisena hyvinvointialueen valmistelijana. Ja tuun tässä nyt omassa esityksessäni aika lailla taustottamaan hanketyötä siitä näkökulmasta, että kun hanketyötä usein, ainakin aikaisemmin on syytetty siitä, että hanketyö ei kytkeydy mihinkään isompaan kokonaisuuteen, organisaation perustehtäviin ja tavoitteisiin, niin lähdetään siitä liikenteeseen, että mitenkä meillä nyt tämä hanke, jonka äärellä ollaan tänään tässä alkuiltapäivästä, niin kytkeytyy meidän tavoitteisiin niin yhtymän kuin alueen kuin kansallisestakin näkökulmasta. Joo, lähdetäänpä siitä liikenteeseen, että hyvinvointikuntayhtymähän on aika tuore organisaatio. 17 vuonna aloitettiin toiminta ja tiedän, että linjoilla on kovin paljon porukkaa myös, jotka on ollut tässä kulkemassa tätä yhteistä matkaa sieltä 17 vuoden alusta, niin monelle on varmaan tuttu myös toi
16 vuonna asetetut tavoitteet hyvinvointikuntayhtymälle ja laitoin siihen rinnalle nuo kansallisen sote-uudistuksen tavoitteet, jotka liittyy nyt sitten eduskunnan hyväksymään uudistukseen, joka sitten konkretisoituu meilläkin 23 vuoden osalta. Aika paljon yhteneväisyyksiä tavoitteiden osalta, toki noissa meidän tavoitteissa tämä alueellinen näkökulma korostuu erityisesti, mutta haluan sieltä nyt nostaa tuon terveyserojen, hyvinvointierojen kaventamisen erityisesti esille ja myös tuon palveluiden saatavuus-saavutettavuus näkökulman. Nämä on minusta olennaisia asioita, jotka meidän täytyy itse asiassa varmasti kaikissa hankkeissakin huomioida, mitenkä me vastataan näihin alueellisiin ja kansallisiin tavoitteisiin. Mutta tämä oli ihan hyvä oppimatka myös itsellä palata noihin yhtymän tavoitteisiin ja peilata niitä tähän matkaan, mikä ollaan täällä Päijät-Hämeessä kuljettu. Ja tämähän ei ole lainkaan mennyt hukkaan täällä meidän alueella, vaan päästään kyllä todella hyvistä asetelmista niin ponnistamaan tuohon hyvinvointialueen maailmaan. Paljon vähemmän isojen asioiden mylläämistä kuin monilla muilla alueilla Suomessa. Mennään vielä lähemmäs hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen ydintä. Meillähän on maakunnassa hyväksytty maakunnalliset hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen kärjet, ja nämä on täällä linjattu myös niin, että HYTE-sotessa ja soten toimintaa kaikkineen, niin nämä kärjet ohjaa ja ennen kaikkea sitä kehittämistyötä. Ja semmoinen yksi huomio tästä meidän maakunnallisesta kärjistä oli tuossa, kun näille dioille laitoin, että tässä tosiaan mielen hyvinvointi, osallisuus ja yhteisöllisyys on tässä ensimmäisellä dialla. Näytetäänpä tämä toinen dia myös. Täällähän on myös päihteettömyys ja terveelliset elintavat nostettu yhtenä kärkenä myös arjen turvallisuuden ohella tuohon. Ja kun näitä nyt tarkastelee tämän käynnistyneen hankkeen näkökulmasta, mä luulen, että liikumme näiden kaikkien HYTE-kärkien päätavoitteiden alueella tässä hankkeessa. Niin mielen hyvinvoinnin näkökulma tulee varmasti näkymään ennen kaikkea osallisuus-yhteisöllisyysnäkökulma peilaten niitä tuohon meidän hankkeen tavoitteisiin. Ja tietysti arjen turvallisuus isona kattokäsitteenä niin varmasti tulee näkymään tässä hanketyössä ja ennen kaikkea sitten siinä konkretiassa, joka sitten näyttäytyy esimerkiksi meidän sosiaalisen kuntoutuksen tai kuntouttavan työtoiminnan toiminnoissa. Ja sitten tietenkin terveelliset elintavat, aivan keskeistä ydintä. Eli tästäkin näkökulmasta ollaan alueellisten kehittämisen kärkien osalta aivan siellä ytimessä konkretisoimassa sitä tekemistä, jolla sitten viedään näitä tavoitteita eteenpäin. No, keräsin tähän viimeiseen varsinaiseen diaan vielä muutamia omia ajatuksia siitä, että mitä mä ajattelen tästä hyvinvoinnin ja terveyserojen kaventamisen tavoitteesta. Kyllähän nämä meidän eriarvoisuus ja sen vaikutukset, niin missäpä muualla ne näyttäytyy kuin ihmisten arjessa. On äärimmäisen tärkeää kytkeä hyvinvointi- ja terveyserojen kaventamiseen liittyvät toimenpiteet niin ihmisten arkeen. Arki on aika usein huomaamatonta silloin, kun se sujuu. Mutta se on monelle meidän alueen asukkaista aikamoista sinnittelyä, selviytymistä. Se ei ole pärjäämistä täällä alueella. Sen takia näen, että arkinäkökulma on äärimmäisen tärkeä asia
näyttäytyä meidän kehittämistyössä, ei pelkästään otsikkotasolla, vaan sitten niissä toimenpiteissä, joita tehdään sitten tässä kehittämistyön aikana. Tällä hyvinvoinnin ja terveyserojen kaventamisellahan on myös erittäin vahva kytkentä perusoikeuksien toteutumiseen. Nyt kun täällä Päijät-Hämeessäkin niin viedään voimallisesti eteenpäin kestävän kehityksen näkökulmaa, ehkä kuitenkin tuo ympäristöterveydenhuolto etunenässä, niin kyllä tämä sosiaalinen näkökulma on äärimmäisen tärkeä nostaa myös tuohon kestävän kehityksen ytimeen. Siitäkin näkökulmasta niin hankkeella vahva kytkentä tuohon isoon ja tärkeäseen asiaan. Uskon, että tällä hankkeella myös tullaan viemään ja edistämään sosiaali- ja terveydenhuollon integraatiota siellä käytännön tasolla. Korostasin osaamisen ja oppimisen näkökulmaa. Tämä asia ehkä joskus jää vähän sellaiseen varjoon tuossa integraatiokeskustelussa. Me voidaan puolin ja toisin niin sosiaaliterveydenhuolta kuin terveydenhuolta sosiaalihuollolta oppia tässä integraation edistämisessä. Ja sitten tuo osaamisnäkökulma. Uskoisin, että tulee näkymään tässäkin hankkeessa vahvasti niin, että on asioita, joita voidaan osaamisen kautta ja osaamisen vahvistamisen kautta ratkaista. Ja toivottavasti hankkeessa nostetaan rohkeasti esille myös sitten niitä jatkokehittämisen tarpeita. Sitten katsoin osallistujaporukkaa tuolta linjoilta, niin kyllähän tämä seuraava teema, kumppanuusnäkökulma, on äärimmäisen tärkeä tässä hankkeen aikana huomioida. Meillä on vielä ulosmitattavissa sitä potentiaalia, joka liittyy erilaisiin kumppanuuksiin ja kumppanuuksien rakentamiseen. Ja sitten tuo osallisuusnäkökulma, ajattelen, että se on ennen kaikkea sitä meidän asiakaskunnan osallistamista, mukana olemista subjektin muodossa siinä tekemisessä ja kehittämisessä ja palvelujen muotoilussa. Tätä teemaa on hyvä kuljettaa kaikissa hankkeissa mukana. Ja soten näkökulmasta hyvinvointi- ja terveyseron kaventaminen on ennen kaikkea läpileikkaava tehtävä. Se on soten yhteistä tehtävää, mutta sillä on myös erittäin vahvat kytkennät yhdyspintatyöhön ja tietysti tulevan hyvinvointialueen näkökulmasta niin me tulemme tekemään kuntien kanssa yhteistyötä jatkossakin ja ihan samalla lailla tähän kumppanuusmielessä tähän yhteistyökuvioon kuuluu myös järjestöyhteistyö seurakuntien kanssa, yhteistyö oppilaitosten kanssa, yhteistyö. Ja näitä asioita viedään konkreettisesti myös tämän hankkeen rinnalla kulkevissa hankkeissa, että sieltä tuon sote-keskustoiminnan kehittämisen nostan nyt ihan erityisesti esille. Ja siihen voi ajatella myös tämän hankkeen kytkeytyvän varsin luontevasti. Hyvä. Tässä mun tämmöistä johdattelua tähän hankekeskusteluun ja tämän iltapäivän teemaan. Kiitokset, että sain mahdollisuuden tulla avaamaan tämän tilaisuuden ja tiedän, että hanke on erittäin hyvissä käsissä. Hienosti on lähdetty liikenteeseen ja oikein hyvään kohtaan niin tämä seminaari onnistuttiin tähän ajoittamaan, että päästään tänä vuonna jo konkreettisesti liikenteeseen. Me jatketaan yhteistyömerkeissä monen kanssa tämän hankkeen ja muiden hankkeiden tiimoilta. Kiitoksia. Jes, kiitos kovasti Mikalle tästä tämän hankkeen ja hanketyön merkityksen taustottamisesta. Seuraavaksi siirrytäänkin sitten
tämän elämänlaatua ruuasta hankkeen esittelyyn. Eli ensiksi mä kerron teille ihan lyhyesti tämän hankkeen päämääristä ja keskeisistä ajatuksista, jonka jälkeen sitten Lilian Helkkola avaa vähän tarkemmin, että mistä tässä hankkeessa kehitettävässä toimintakonseptissa on kyse, mitä se sisältää ja miten tämän hankkeen käytännön kehittämistyö etenee. Ja sen jälkeen mä esittelen vielä meidän hanketyöryhmän lyhyesti. Ja jos aloitetaan ihan sellaisista hankkeen perustiedoista, niin Elämänlaatua ruuasta -hanke on siis vajaan 3 vuoden kehittämishanke. Hanke on alkanut tänä vuonna maaliskuun alussa ja jatkuu aina tuonne vuoden 2023 lokakuun loppuun saakka. Rahoitus tälle hankkeelle on saatu sosiaali- ja terveysministeriön myöntävästä terveyden edistämisen määrärahasta. Ja hanketta hallinnoidaan Päijät-Sotessa, mutta kyseessä on 3 eri organisaation yhteistyöhanke, jossa suunnittelu- ja kehittämistyö toteutetaan tiiviissä yhteistyössä alusta asti Itä-Suomen yliopiston ja VATES-säätiön kanssa. No, sitten jos katsotaan, että mikä on Elämänlaatua ruuasta -hankkeen tarkoitus, niin se hankkeen keskeisin idea ja ajatus on nyt pyritty tiivistämään pähkinänkuoressa tälle dialle. Eli hankkeessa kehitetään ja jalkautetaan sekä kuntien että myös järjestöjen käyttöön Elämänlaatua ruuasta -niminen toimintakonsepti työelämän ulkopuolella olevien palveluihin. Ja tällä kehitettävällä toimintakonseptilla vahvistetaan työelämän ulkopuolella olevien ravitsemusterveyttä. Ja ravitsemusterveys tässä hankkeessa ymmärretään sellaisena kokonaisvaltaisena ruokaan ja syömiseen liittyvänä hyvinvointina, johon sisältyy niin fyysinen, psyykkinen kuin sosiaalinenkin ulottuvuus. Ja näistä sosiaalinen ulottuvuus kuvaa ruokailun sosiaalista merkitystä yksilön hyvinvoinnin kannalta, kun taas psyykkinen ulottuvuus liittyy yksilön mielen hyvinvointiin ja sen yhteyteen ruoanvalintaan ja syömiseen ja toisaalta myös yksilön omaan ruokasuhteeseen ja syömiskäyttäytymiseen. Ja fyysinen ulottuvuus sitten taas kuvaa muun muassa ruokailutottumuksia ja sitä ravitsemuksen laatua. Ravitsemusterveyden edistämisen lisäksi hankkeessa vahvistetaan työelämän ulkopuolella olevien tasavertaisia mahdollisuuksia ravitsemuksellisesti laadukkaaseen ruokaan. Eli riittävä ja ravitseva ruokahan on jokaisen meidän oikeus, mutta työelämän ulkopuolella oleminen voi valitettavasti kaventaa yksilön ruokaan liittyviä mahdollisuuksia ja heikentää tai jopa estää niiden omien ruokaan liittyvien toiveiden ja tarpeiden täyttämisen. Ja näihin asioihin tässä hankkeessa halutaan tarttua niin, että me luodaan niitä mahdollisuuksia omien tarpeiden ja toiveiden täyttämiseen ja laadukkaan ruoan parissa toimimiseen. Ja sitten 3. lähtökohta on vahvistaa työelämän ulkopuolella olevien ruokaan liittyvää osallisuuden ja arvokkuuden kokemusta osana tätä toimintakonseptia kehitettävän ryhmätoiminnan avulla. Eli halutaan siis, että hankkeessa kehitettävä toiminta ja toimintakonsepti on työelämän ulkopuolella oleville antoisa ja antaa aidon mahdollisuuden vaikuttaa ja tehdä ruokaan liittyviä päätöksiä ja kokea itsensä arvokkaaksi siinä kaiken keskellä. Näin, eli tässä siis hankkeen keskeinen idea tiivistettynä. Ja näiden edellä esitettyjen tekijöiden kautta hankkeen semmoisena suurena päämääränä on lisätä työelämän ulkopuolella olevien tyytyväisyyttä ruokaan, ravitsemukseen ja syömiseen liittyviin tekijöihin ja siten parantaa heidän ruokaan liittyvää elämänlaatua. Ja ruokaan liittyvä elämänlaatu ymmärretään tässä hankkeessa
sellaisena yksilön henkilökohtaisena kokemuksena, jota voidaan tarkastella sen henkilökohtaisen tyytyväisyyden kautta koskien erilaisia ruokaan ja syömiseen liittyviä toimintoja, olosuhteita, ruoan hankintaa, valmistamista, että myös syömistä. Ja sitten jos ajatellaan tätä päämäärää vielä kauaskantoisemmin, niin yhteiskunnallisesti ajatellen parhaimmillaan näin päästään myös myötävaikuttamaan hyvinvoinnin ja hyvinvoinnin kokemuksen osalta työelämän ulkopuolella olevien työllistymisen edellytyksiin ja vahvistaa niitä. Eli jos tätä hankkeen perusideaa koittaa kiteyttää, niin me siis kehitetään tässä hankkeessa toimintakonseptia, jossa ruoka ja syöminen ja niiden parissa toimimisen mahdollisuudet nähdään huomattavasti laajemmin kuin vain fyysisen ravitsemustilan kautta. Ruoka ja syöminen kytkeytyy tosi moneen asiaan, esimerkiksi säännölliseen päivärytmiin. Se tarjoaa yhteistä tekemistä, sosiaalisia kontakteja, onnistumisen kokemuksia ja erilaiset tällaiset näkökulmat on oleellisia sen fyysisen ravitsemusterveyden ohella, sillä silloin ruokaan liittyvällä toiminnalla on merkitystä ihmisen kokonaisvaltaiselle hyvinvoinnille ja sille henkilökohtaiselle kokemukselle ruokaan liittyvästä elämänlaadusta. No, sitten kun siirrytään pikkuhiljaa päämääristä ja tavoitteiden tasosta sinne käytännön kehittämistyön puolelle, niin hankkeen pääasiallisena ja lopullisena kohderyhmänä on siis työelämän ulkopuolella olevat ja välillisenä kohderyhmänä heidän parissaan sekä kunnallisella että kolmannella sektorilla työskentelevät ammattilaiset. Ja ihan käytännössä tässä hankkeessa nämä kohderyhmät tavoitetaan Päijät-Soten kuntouttavan työtoiminnan, sosiaalisen kuntoutuksen ja asumisen tuen palvelujen piiristä sekä sitten kuuden ympäri Suomen sijaitsevan klubitalon toiminnasta. Tässä hankkeessa klubitaloista on mukana Kajaani, Pori, Jyväskylä, Lahti, Lappeenranta ja Naantali, joiden parissa tätä elämänlaatua ruoasta toimintakonseptin kehittämistyötä tehdään. Ja tämän hankkeen yhtenä sellaisena keskeisenä lähtökohtana onkin ajatus siitä, että koko tämä toimintakonseptin kehittäminen tapahtuu ihan hankkeen alusta asti näiden työelämän ulkopuolella olevien sekä heidän parissa työskentelevien ammattilaisten kanssa. Ihan sen takia, että se konsepti sitten myös vastaisi kohderyhmiä niitä oikeita, konkreettisia, olemassa olevia tarpeita. Ja että me kehitetään tässä hankkeessa jotakin sellaista, joka saadaan muotoiltua luontevaksi osaksi sitä palvelujen arjen toimintaa. Ja oikeastaan tästä samasta syystä että hankkeen kehittämistyötä tehdään siis siellä olemassa olevissa palvelurakenteissa ne tämänhetkiset olemassa olevat resurssit huomioiden. Eli hankkeen tarkoitus ei siis ole luoda ylhäältä päin jotakin toimintaa tai käytäntöjä, vaan meidän idea on, että se kehittämisprosessi lähtee oikeasti sieltä mukana olevien toimintaympäristöjen ja siellä toimivien ihmisten tarpeista ja toiminnan nykytilasta. Ja nyt sitten seuraavaksi Lilian Helkkola tulee kertomaan meille vähän tarkemmin tästä kehitettävän toimintakonseptin sisällöstä ja kehittämistyön etenemisestä. Ole hyvä, Lilian. Nyt varmaan kuuluu paremmin kuin mikki mykistettynä. Juveli moi vaan kaikille. Mä oon Lilian Helkkola. Mä toimin projektitutkijana tässä elämänlaatua ruoasta hankkeessa. Ja nyt tosiaan kerron teille vähän tässä hankkeessa kehitettävästä elämänlaatua ruoasta konseptista. Tietenkin täytyy tässä alkuun huomauttaa, että konsepti on vasta kehitteillä. Jos edes tässä vaiheessa edes tavallaan ollaan päästy siihen kehitystyöhön kauhean
hyvin käsiksi, että enemmän suunnitteluvaiheessa, ja se tarkoittaakin sit sitä, että esittelen hahmotelmia ja suunnitelmia, jotka sitten kehitystyön edetessä matkan varrella tarkentuvat. Mutta käydään läpi näitä. Eli tosiaan tämän konseptin tarkoituksena on tarjota ammattilaisille ruokatoiminnan raamit, hyväksi havaitut ja testatut ja tavoitteellisen toiminnan raamit. Ja sitten siihen myös koulutus ja materiaalit toimintamallin käyttöön ottamiseen ja toteuttamiseen. Ja tavallaan se konsepti pitää sisällään ikään kuin koko paketin. Se ottaa kantaa siihen sisältöön, ottaa kantaa myös siihen toiminnan toteuttamisen malliin, mutta myös sisältää koulutuksen ammattilaisille ja viestintä- ja tukimateriaalit. Se niin kuin aidosti mahdollistaa sen kehitetyn toiminnan toteuttamisen myös hankkeen jälkeen. Ja tosiaan konsepti kehitetään ammattilaisten työkaluksi, mutta ikään kuin se sisältö määrittyy sitten kohderyhmän tunnistettujen tarpeiden ja siinä matkan varrella nousevien toiveiden kautta. Toki ammattilaistenkin toiveita ja tarpeita tässä huomioidaan, mutta konsepti on erityisesti ammattilaisten työkalu. Ja tosiaan konsepti yhdistää aiemmin Kehuva-hankkeessa luodun lähestymistavan ja työotteen osallistavaan ja arvokkuutta korostavaan ruokaryhmätoimintaan. Ja tässä ehkä ajatuksena on ennen kaikkea se, että yhdistetään meidän eri hanketoimijoiden jo olemassa olevaa toimintaa, osaamista ja kokemusta aivan tällaiseksi uudenlaiseksi yhdistelmäksi tai kokonaisuudeksi. Konsepti edesauttaa ruokaan liittyvää elämänlaatua, parantavan toiminnan integroitumista pysyväksi ja säännölliseksi osaksi kohderyhmän parissa toteutettavaa toimintaa. Tosiaan konseptin tarkoitus on antaa raamit toiminnalle, jota voidaan sitten toivottavasti helposti ottaa käyttöön ja joka myös sitten on testattu aidossa käyttöympäristössä. Se sitten pystytään myös aidosti toteuttamaan siellä, että se on käyttökelpoinen ja toteutuskelpoinen. Ja sen avulla meidän ikään kuin tavoitteet toivottavasti ja mahdollisesti tulee täytetyiksi. Ja niihin päästään sillä toiminnalla. Konseptin on myös tarkoitus säästää resursseja ja yhtenäistää ruokaan liittyvää toimintaa. Eli jokaisen ei niin sanotusti tarvitse keksiä sitä pyörää itse, vaan konsepti määrittelee ja tukee sen toiminnan toteuttamisessa. Ja myös tosiaan sitten säästää sen toimipaikan tai organisaation suunnittelu- ja kehittämisresursseja. Voi ottaa käyttöön valmiin konsepti, jossa on toki mukauttamisvaihtoehtoja. Että se ei sillä lailla ole tarkoituskaan, että on vain ikään kuin hyvin yksi kapea tie, mitä kulkea, vaan niitä erilaisia toteuttamisvaihtoehtoja kehitetään tässä sinne konseptin sisään, jotta se olisi mahdollisimman monenlaisessa toimintaympäristössä sitten myös toimiva ja käyttökelpoinen. Katsotaan seuraavaksi konseptiin sisältyviä osa-alueita. Eli tämä on tässä vaiheessa toki hahmotelma, mutta tällaisia osa-alueita me lähdetään kehittämään siihen konseptiin. Eli näitä me toivotaan ja uskotaan konseptin sitten ollessaan valmis pitävän sisällään. Voidaan käydä ne vaikka läpi tuolta sitten yksi kerrallaan. Eli jos tuolla katsoo, niin ylös on tuommoinen työote-lehti. Ja työotteella tarkoitetaan sitä ammattilaisten toimintaa ja kohtaamistapaa. Myös ruokaa ja ravitsemukseen liittyvää tietoa ja ymmärrystä, jotka sitten muodostaa sen ammattilaisen tavan ja valmiudet käsitellä ruokaa ja ravitsemukseen liittyviä teemoja omassa työssään. Ja tämä kehitettävä työote perustuu oikeastaan aika suureltakin osin Kehuva-hankkeessa kehitettyyn työotteeseen ja lähestymistapaan, jossa taustalla on tämmöinen biopsykososiaalinen lähestymistapa ja ruokasuhteen viitekehys. Ruokasuhteen viitekehys, jos siitä lyhyesti, niin ruokasuhteen viitekehyksen mukaan olennaista terveellisen syömisen edistämisessä
on rehellinen ja myötätuntoinen oman ja toisten syömisen tarkastelu ja sitä kautta tapahtuva tietoisuuden lisääntyminen. Tietoisuus lisääntyy siitä omasta ruokasuhteesta ja ymmärrys siitä, miksi suhtaudun ruokaan, kuten suhtaudun. Kehuvatoiminnan taustalla vaikuttaa myös HS-ajattelu, joka keskittyy tunne-elämän tasapainoisuuteen ja fyysiseen, psyykkiseen ja sosiaaliseen hyvinvointiin, motivoimalla henkilöä edistämään hyvinvointia itsensä hyväksymisen kautta. Nämä on siellä semmoiset taustalla vaikuttavat lähestymistavat, joita sitten tuodaan niiden ammattilaisten koulutuksessa tavallaan osaksi tätä työotetta. Toimintakulttuurilla tarkoitetaan tässä konseptissa toiminnan tämmöistä tunnelmaa, henkeä, ilmapiiriä, joka pohjautuu konseptin arvoihin ja taustafilosofiaan. Eli taas siellä tulee tämä kehuva lähestymistapa. Kehuva lähestymistapa, joka oikeastaan luo sen perustan sille tavoiteltavalle toimintakulttuurille. Toimintakulttuurin on tarkoitus läpäistä kaikki ruokaan ja syömiseen liittyvä toiminta. Se näkyy siinä käytännön toiminnassa sitten tapana puhua ruoasta ja tavoitellaan sellaista arvostavaa ja kunnioittavaa lähestymistä omaan ja toisten tapaan syödä ja omaan ja toisten ruokasuhteeseen ja tavallaan nostetaan se ruoka myös semmoisen positiivisen huomion ja tunnustamisen kohteeksi. Taustalla tässä toimintakulttuurissa vaikuttaa myös aika keskeisesti, eli tässä hankkeessa käytössä olevat niin sanotut arvokkuusperiaatteet. Sitten kolmas osa-alue ryhmätoiminta keskittyy sitten erityisesti nimenomaan sen ryhmän sisältöön, sen ryhmän toimintaan, mitä se ryhmä pitää sisällään. Mutta voisi jollain lailla ajatella, että se on tämän konseptin ydinsisältö. Ja tähän tullaan tekemään erilaisia toteutuskaavoja, jotka sitten mahdollistaa sen oman ja tavallaan sen kohderyhmän tarpeesta nousevan oikeastaan tarpeiden ja tavoitteiden ja jotenkin sen toteuttajien näköisen ryhmätoiminnan toteuttamisen. Vaikkakin siihen sitten on tällainen kaava tueksi, joka erityisesti kuvaa sitä prosessia, että mitä asioita ja missä järjestyksessä suositellaan, että niitä otettaisiin esimerkiksi käsittelyyn siinä ryhmässä ja minkälaisia harjoitteita siinä ryhmässä voitaisiin tehdä. Jollankin tuodaan siihen prosessiin, siihen ryhmätoimintaprosessiin myös semmoista sopivaa ja riittävän väliä tukea, jotta sitten jokainen ryhmänohjaaja voisi sitä omien tarpeiden mukaan sitten soveltaa. Jotenkin keskeistä siinä ryhmätoiminnassa on se ruoan äärellä yhdessä toimiminen, ruoan valmistamista, yhdessä syömistä. Ja sitten nämä kehuvaharjoitukset luo siihen myös semmoisen aika keskeisen osa-alueen, joita tulee sitten ryhmäprosessin eri vaiheissa esiin. Sitten seuraava osa-alue materiaalit, joka pitää sisällään konsepti, viestintä, koulutus ja tukimateriaalit. Erityisesti koulutusmateriaalit, siellä on tarkoitus ammattilaisille kehittää verkkokoulutus. Ja tässä taas ajatuksena se, että konsepti on aidosti mahdollista ottaa käyttöön myös tämän hankkeen päättymisen jälkeen, jolloin sitten tämä verkkokoulutus on tällainen itsenäisesti käytävä koulutus. Sen lisäksi konseptin materiaaleihin sisältyy myös konseptikäsikirja, joka avaa kaikki nämä osa-alueet ja muutenkin kuvaa sen konseptin käyttöön ottamisen ja toteuttamisen ja toteuttamisen eri vaihtoehdot. Sitten seuraava osa-alue ruoka, joka jos ryhmätoimintaa kuvasin ydinosaseksi, niin kyllä tämä ruoka nyt on vähintään toinen hyvin ytimessä oleva osa-alue on. Eli
Tämä ottaa kantaa tähän konseptin toiminnassa valmistettavaan ja tarjottavaan ruokaan ja erityisesti sen ravitsemukselliseen laatuun. Myös tullaan antamaan jonkun verran ajatuksia esimerkiksi ruoan esillepanoon ja tarjoiluun. Ja tässä sitten taas taustalla vaikuttaa ne arvokkuusperiaatteet ja myös esimerkiksi mahdollisuuksien mukaan erilaisten vaihtoehtojen tarjoamiseen. Tähän ruokaosioon ollaan myös tuottamassa tällaista ravitsemusopasta ammattilaisten käyttöön, joka sitten kuvaisi lyhyesti, mutta riittävän syvällisesti mutta innostavasti sen siinä toiminnassa valmistettavan ja tarjottavan ruoan ravitsemuksellista laatua. Se toimii sitten verkkokoulutuksen lisäksi sellaisena tiedollisena tukena. Ja sitten viimeinen osa-alue on tämä toimintaympäristö, joka sitten kuvaa tämän ryhmätoiminnan toteuttamisen fyysiset puitteet, tilat, tarvikkeet, miljöö. Ja tämä on siinä mielessä aika kriittinen osa-alue, että on nyt jo tiedossa, että tähän liittyen voi olla erilaisia resurssipuutteita ja vajeita, kuten myös toki tuohon ruokaosioon. Tämä on ehkä sitä sellaisia osa-alueita, mihin kohdistuu erilaisia haasteita, mutta niitä yritetään sitten tässä hankkeessa toki sitten jollain lailla ratkaista mahdollisimman hyvin tietenkin. Mutta nämä fyysiset puitteet pitää itse asiassa sisällään myös sellaiset aika keskeiset ja aika semmoiset leimaa antavat elementit tässä konseptissa, eli tämmöiset erilaiset toteutusvaihtoehdot, joita on tämmöinen digiruoka ja luontoruoka. Ne on tällaisia työnimiä näille toteutusvaihtoehdoille. Eli tämä digiruoka kuvaa tällaista etänä toteutettavaa ruokaryhmätoimintaa. Ja tämä luontoruoka, tämmöistä luontoavusteisuutta, jossain määrin hyödyntävää ryhmätoimintamallia. Ja nämä on kummatkin tarkoitus suunnitella ja kehittää siten, että niiden avulla ruokatoimintaa voitaisiin jatkaa myös poikkeusoloissa. Toki ne sopii toteutettavaksi myös ihan normaalioloissa. Tämä nyt tuo esiin tätä korona-aikaa ja millä lailla tämä konsepti pyrkii sitten vastaamaan siihen. Sitten voitaisiin käydä seuraavaksi läpi vielä lyhyesti hankkeen vaiheita. Eli me ollaan jaettu tämä hanke 4 vaiheeseen, joista ensimmäinen suunnitteluvaihe on tämä juuri tällä hetkellä parhaillaan käynnissä oleva vaihe. Ja tässä vaiheessa hanketta me erityisesti keskitytään sen hankeryhmän ymmärryksen syventämiseen ja tiedon hankintaan. Eli todella syvennetään ymmärrystä kohderyhmästä. Hankitaan tämmöistä niin sanottua asiakasymmärrystä, jossa pyritään ymmärtämään kohderyhmän ruokaan liittyvää arkea, ruokaan liittyviä toiveita ja tarpeita ja myös resursseja ja erilaisia mahdollisia resurssipuutteita. Ja tämä liittyy aika vahvasti tähän elämänlaatuun ja tyytyväisyyteen, jota Johanna tuossa jo aikaisemmin kuvasi. Eli pyritään jollain lailla paljastamaan se tämänhetkinen nykytila, mikä tähän ruokaan liittyvään tyytyväisyyteen liittyy. Myös ammattilaisten työotteen ja käytännön toiminnan tämänhetkinen tila. Ja tämä on, niin kuin Johanna totesi tuossa aikaisemmin, tämä on se pohja, millä lähdetään rakentamaan tätä konseptia. Että ei niinkään haeta niitä, että mitä kaikkea voitaisiin muuttaa, vaan mitä kaikkea hyvää jo tunnistetaan ja löydetään ja sen pohjalta lähdetään niitä vahvistamaan ja tarvittaessa tuodaan sitten sinne täydentäviä elementtejä lisää. Sitten tämän vuoden loppupuolella olisi vielä tarkoitus sitten siirtyä tuonne kehitys- ja testausvaiheeseen, jossa yhdessä ammattilaisten kanssa luodaan ensimmäiset jonkunlaiset raakileet konseptin osista. Lähdetään niitä itsenäisinä osina mahdollisesti testaamaan. Voi olla, että jos mahdollista, niin testejä toteutetaan
myös useampi osa-alue kerrallaan, mutta ajatuksena kuitenkin on, että lähdetään palastellen testailemaan. Ja näiden testien pohjalta sitten ensi vuoden syksyllä viimeistään niin luodaan sitten konseptiaihio. Ja tämä konseptiaihio sitten ensi vuoden loppupuolella pilotoidaan, mikä tarkoittaa sitä, että kaikki konseptin osat toteutetaan yhdellä kertaa, niin puhutaan konseptista. Ja tämä pilotointi toteutetaan aidossa käyttöympäristössä. Ja tässä toiveena ja tavoitteena olisi vielä saada mukaan sellaisia toimipaikkoja ja organisaatioita, jotka ei ole osallistunut tähän kehittämistyöhön, jotta saataisiin sitten mahdollisimman paljon sitä sellaista aitoa käyttökokemusta ja päästäisiin testaamaan myös näiden meidän tuki- ja koulutusmateriaalien ja verkkokoulutuksen toimivuutta ja käytettävyyttä. Ja tässä tulosvaiheessa toteutetaan myös tuloksia ja vaikutuksia arviointia. Ja hankkeen viimeinen vaihe on sitten levitys- ja juurrutusvaihe, jossa meillä olisi tavoitteena jo, että meillä olisi käyttövalmis konsepti, jota voidaan sitten tehdä tunnetuksi ja viestiä sen testeistä ja pilotoinneista saaduista kokemuksista ja hankkeen aikana opituista ja hankkeen aikaisista opeista. Kiitos. Kiitos kovasti Lilian. Ja nyt vielä mä esittelen seuraavilla dioilla lyhyesti tätä meidän hankkeen työryhmää. Eli tämän Elämänlaatua ruoasta -hankkeen eteen tekee töitä aika moninainen joukko ammattilaisia ja asiantuntijoita 3 eri organisaatiosta, joista jokainen tuo tähän hankkeeseen jotakin tärkeää ja oleellista. Ja tätä monipuolista osaamista ja hankkeen kasvoja me haluttiin tuoda tähän seminaariin esiin rakentamalla meistä kuvakollaasi, jossa on suurimman osan työryhmässä mukana olevan kuva ja nimi. Ja lisäksi tästä kohta nähtävästä kollaasista löytyy lähes kaikkien kohdalta jokin positiivinen, ruoka-aiheinen, itseä kuvaava slogan. Ja näillä sloganeilla halutaan ilmentää yhtä tämän hankkeen toiminnan läpileikkaavaa lähestymistapaa, joka on positiivinen ruokapuhe ilman valintojen arvottamista. Ensimmäisenä meillä on esittelyssä hankkeen Päijät-Soten väki. Eli hanketta tosiaan hallinnoidaan täällä meillä Päijät-Soten päässä, jonka piiristä hanketyöryhmässä on mukana sekä ravitsemusyksikön väkeä että sitten porukkaa sosiaalipalvelujen puolelta. Ja hankkeen ylin vastuuhenkilö on tosiaan avauspuheenvuoronkin pitänyt Mika, ja muut tällä dialla esittelyssä olevat on meidän ravitsemusyksikön edustusta. Mukana on siis johtava ravitsemusterapeutti Raisa Valve ja sitten terveyden edistämisen töitä tekevä ravitsemusterapeutti Anna Päätalo ja minä Johanna, jotka yhdessä tuodaan tähän hankkeeseen terveyden edistämiseen liittyvää osaamista. Ja Raisa ja Anna vielä erityisesti ravitsemusterapeuttien näkemystä sekä pitkän linjan eri hankkeista kertynyttä kokemusta. Ja hankkeen käytännön toteutuksen koordinointi tosiaan tapahtuu täältä meidän päästä käsin. No sitten Päijät-Soten sosiaalipalvelujen puolelta mukana on kuntouttavasta työtoiminnasta, sosiaalisesta kuntoutuksesta sekä asumisen tuen palveluista vastaavat Maarit, Katri, Anna-Maija ja Jouko, jotka puolestaan tuntee työelämän ulkopuolella olevien julkiset palvelujärjestelmät ja kohderyhmän sekä heidän parissa työskentelevien ammattilaisten arkea näissä palveluissa. Ja
Maarit, Katri, Anna-Maija ja Jouko toimii myös tärkeinä linkkeinä tämän hankkeen muun työryhmän ja työelämän ulkopuolella olevien parissa asiakastyötä tekevien ammattilaisten välillä. Itä-Suomen yliopistosta hankkeessa on mukana edustus kansanterveystieteen ja kliinisen ravitsemustieteen yksiköstä. Meillä on mukana sieltä Leila, Lilian, Sanna ja Anu. Ja tämä joukko yhdessä tuo hanketyöryhmään mukanaan muun muassa syömiskäyttäytymiseen, ravitsemusterveyden edistämiseen, ruokasuhteeseen, ruokapalvelujen konseptointiin ja mielenterveyteen liittyviin ravitsemuskysymyksiin kytkeytyvää osaamista ja asiantuntijuutta. Ja Itä-Suomen yliopisto meillä myös vastaa tämän hankkeen tulosarvioinnin suunnittelusta ja toteutuksesta. VATE-säätiö sitten puolestaan tuo hankkeeseen mukaan työ- ja toimintakyvyn tukemiseen liittyvää osaamista ja asiantuntijuutta. Ja sieltä työryhmässä on mukana VATESista toimitusjohtaja Jaana sekä hanke- ja verkostoviestintää tunteva Meeri ja aluekoordinaattorit Hanna ja Tuuli, jotka on mukana erityisesti hankkeessa olevissa klubitaloissa tapahtuvan kehittämistyön organisoinnissa ja fasilitoinnissa. Eli tässä siis kokonaisuudessaan meidän värikäs, moninainen hanke Poppoo, jonka yhteistyöllä on ilo viedä näitä hankkeen asioita eteenpäin ja kohti sitä valmista elämänlaatua ruuasta toimintakonseptia. Näin. No seuraavana meillä olisi ohjelmassa sitten vuorossa Työttömien keskusjärjestön Terveydeksi 2.0-hankkeen hankepäällikkö Katriina Lehtovaaran puheenvuoro. Katriina tulee kertomaan havainnoista koskien pitkäaikaistyöttömien hyvinvointia. Ole hyvä, Katriina. Mä oon Katriina Lehtovaara ja Työttömien keskusjärjestön Terveydeksi 2.0-hankkeesta. Tietysti hyvin kiitollinen ja iloinen, että mä oon päässyt tähän näin tärkeän ja monimuotoisen hankkeen niin kuin mukaan tähän ohjausryhmään, että sitä myöten tähän aloitusseminaarinkin. Nyt mä joudun tää vähän ehkä kökköä, mutta nyt mä joudun sua Johanna pyytämään vaihtamaan näitä dioja, niin laita vaan seuraava. Ja mä ihan lyhyeksi esittelen hanketta, jotta hoksaatte mistä kontekstista puhun ja sitten pikkusen ruokajakeluista ja niistä kävijöistä niin kuin meidän havaintojemme mukaan. Eli Terveydeksi 2.0-hanke on Työttömien keskusjärjestön hanke, joka edistää siis nimenomaan pitkäaikaistyöttömien työ- ja toimintakykyä. Painosanalla pitkäaikaistyötön ja konkreettisia tavoitteita on, että mahdollisimman moni tietäisi lakisääteisestä oikeudestaan työttömän terveystarkastukseen. Se on siis asia, jota ei tunneta, vaikka se on yli 10 vuotta ollut voimassa tämmöinen kunnan järjestämä terveystarkastus. Ja samalla ohjataan työttömiä käyttämään näitä oikeita sosiaali- ja terveyspalveluita ja tämän oikean palvelun ja hoidon saamisen taustalla on toki se ajatus, että sitä kautta myös se terveys, hyvinvointi ja osaaminen vahvistuu. Me ollaan siis aloitettu ESR-hankkeena vuonna 2016, sitten STEA-rahalla ensi vuoden loppuun. Tarvehan toki ei loppu ensi vuonna, että saan nähdä, jatketaan. Meidän kumppani on ehkäisevä päihdetyö EHYT, josta meillä on osa-aikainen päihdeasiantuntija ja kouluttaja. Mutta täyspäiväisinä meitä työskentelee itseni, siis hankepäällikön lisäksi jalkautuvat sosiaali- ja terveyspalveluohjaaja. Ja seuraava dia, kiitos. Ja ydin on siinä, homman keskeinen juttu on siinä, että nämä palveluohjaajat jalkautuvat sinne yhdistyksiin ja muihinkin matalan kynnyksen toimipaikkoihin tai vaikka mihin tahansa, missä vaan näitä työttömiä voi tavata. Et meillä on sellaista, niin kuin vaikka hankesuunnitelmassa niin sanotaan, että vain yhdistykset, mutta me mennään oikeastaan sinne, missä niin kuin tietoa ja apua tarvitsevia on. Et ne voi olla EHYTin elokoloja tai ne voi olla asiakastupia tai ne voi olla ihan mitä vaan. Et jos diakoniatyö saattaa meidät kutsua käymään, niin se tuki jakaantuu niin kuin tuki työttömille henkilöille tiedonjaon ja palvelun ohjaamisen keinoin.
lyhyttä tai pitkäkestoista, tai sitten tukiyhdistykselle me voidaan kouluttaa heitä tai kustantaa heille erilaisia koulutuksia, järjestää hyvinvointitempausta ja tietoa erilaisista hyvinvointi- ja terveyteen liittyvistä teemoista. Niin kuin viime vuonna sattuneesta syystä, niin on ollut paljon koronatietoutta ja rokotetietoutta ja unitietoutta ja tämän tyyppistä. Eli se tuki jakaantuu vähän niin kuin kahteen. Sitten meidän seuraavat jalkautuvan työn lisäksi siis koko ajan tietenkin tässä ohella ja taustalla tehdään viestintä ja vaikuttaa ja tiedottamista yhdessä ja osana keskusjärjestöä ja sen hankkeita, jotka on myös tässä mainittu kaikki kunnossa, joka liittyy liikuntaan ja eväitä elämälle, joka on myöskin tämmöinen ruokajakeluhanke. Että nämä samat teemat on niin kuin tässä tavallaan niin kuin kietoutuvat toisiinsa hyvinkin eri tavoin. Tehdään paljon yhteistyötä muiden, niin varsinkin hyvinvointiin liittyvien toimijoiden kanssa. Tällä hetkellä niin kuin ihan mielen päällä Punainen Risti, Sydänliitto, näin poispäin. Meillä on aika laaja terveydenhoitajien verkosto, kaiken näköistä on liikkeellä. Mutta mennään lähemmäs tuota ruoka-apua, niin mä kerron, että Työttömien keskusjärjestö on siis valtakunnallinen kattojärjestö, jonka nämä jäsenyhdistykset ovat itsenäisiä toimijoita. Se on aika niin kuin semmoinen tärkeä muistaa. Meidän yhdistyksiä on noin 70, Ivalossa on pohjoisin ja eteläisin Helsingissä. Mutta valtaosassa ja varsinkin nyt korona-aikaan, niin se ruoka jollakin tavalla liittyy siihen toimintaan. Et on se sitten ruokajakoa, EU-ruokaa, ruokajakelua, sitä jakaa siis. EU-ruokaa jakaa 47 yhdistystä ja muuta ruokaa ainakin 60, mutta siellä voi sitten olla lämmin lounasruoka, siellä voi olla muunlaista ateriapalvelua lähiseudun vanhuksille tai siellä voi olla kotiin tuotavaa tai kaiken näköistä niin kuin ruokaa liittyvää. Et tässä jotenkin, ollaan perustarpeiden äärellä oikeasti tässä niin kuin yhdistystoiminnassa kaikin puolin, vaikkakin pitää niin kuin huomioida, että nämä yhdistykset on todella erilaisia, eri kokoisia. Osa toimii ihan kokonaan vapaaehtoisvoimin. Sitten minulla oli tuossa seuraavassa, Johanna, tuo kuva havaintoja kentältä, vähän niin kuin tämmöinen väliotsikko, jossa vaan nyt näkyy, että meidän terveydenhoitaja, terveyspalveluohjaaja Ulma ja Kopra siinä. Tämä on ihan aika tuorekin kuva, niin nyt kun ollaan saatu pitkän tauon jälkeen jalkauduttua, niin puhuvat terveysasioista, muistaakseni olisiko tämä Korsossa tai jossakin. Mutta sitten seuraava dia, tavattu työttömät yleisimmät huomiot. Nämä ovat sellaisia yhteenvetoja meidän havainnoista vuodesta 2016 lähtien. Me ei juurikaan semmoista kovin tarkkaa tilastoa semmoista pidetä, mitä niin kuin sitten ESR tai rahoittaja muuten on vaatinut, että se on yksi aika semmoinen olennainen osa, että ihminen saa tulla sellaisena kuin se on ja hänen ei tarvitse niin kuin antaa kauheasti itsestään, mutta hän voi siltikin saada niin kuin sen avun. Et siinä mielessä semmoista niin kuin kiven kovaa tilastoa ei ole. Mutta aika usein juttu sille tulee mieluummin nainen kuin mies ja keski-ikä noin 50 ja yhteistä on, että pitkään työttömänä tai jotenkin muuten työelämän ulkopuolella, myös paljon eläkeläisiä. Terveys ja talous on usein solmussa, oikeastaan umpisolmussa. Ongelmat on moninaisia, pitkittyneitä, vyyhtiytyneitä, päällekkäisiä. Ja silloinhan tietysti se, sekä se sosiaalinen ja psyykkinenkin hyvinvointi voi olla aika heikossa jamassa. Eli usein tässä tapaamisessa ei ehkä päästä kuin avaamaan vähän sitä narun päätä, mutta että me katsotaan ja asiakkaat itsekin kertoo, että se on se tärkeä asia päästä edes jotenkin niin kuin puhumaan. Sillä tiedon ja osaamisen puute kaikista palveluista ja etuuksista on hyvin suuri. Pahentunut vaan korona-aikana. Mä viittaan tässä digiloikkaan, että kun jos jo aikaisemmin ei ole ehkä tiedetty, että olen ihan tavallinen kansalainen, minulle kuuluu palvelut siinä missä muillekin, niin tämä korona-aika ja sähköiset palvelut on ehkä vaan pahentanut sitä, että vaikka toki paljon tehdään digiloikan pienentämiseksi, niin näitä meidän ihmisiä se ei kauheasti koske, sillä ei ole esimerkiksi ei ole tietokoneita, läppäreitä, ei ole älypuhelimia. Toisekseen ei ole osaamista eikä ehkä edes halua oppia niitä käyttämään. Korona-aikana kirjastot ja tämmöiset yhdistykset, asukastuvat on ollut kiinni, jos niitä pääsisi käyttämään tai joku pääsisi auttamaan. Että se on ollut aika totaalinen semmoinen niin kuin sulku.
Sitten yksi sellainen yksityiskohta, mikä on pakko mainita, että kun ihmisillä on näitä prepaid-puhelimia, niin niistähän soittaminen viranomaispuhelimiin on joko mahdotonta tai ihan mahdottoman kallista. Että tämä on sellainen asia, mihin me törmätään oikeastaan ihan jatkuvasti. Että digiloikka ei ikävä kyllä koske kaikkia. Esimerkiksi vaikka sitten kun puhutaan vähän asiasta viidenteen, kun puhutaan, että ruoka-apu.fi, että tarkistaisi sellaiset aivan mahtavat sivustolta ja järjestelmältä, että missä olisi ruokaa saatavilla. No, mutta kun en minä pääse sinne nettiin tai en ainakaan osaa sitä käyttää. Eli havainnut koronan jälkeen, jos mahdollista vieläkin niin kuin vähän surkeampaa hoitovelkaa, palveluvajo ovat heikentäneet niin kuin ihmisten yksilöiden tilanteita ihan hurjasti. Ennaltaehkäisevät ja ohjaavat palveluthan eivät ole niin kuin vielä palautuneet. Nyt jos korona toimii puretaan, niin meillä on tietenkin toivo, että päästään siihen samaan kuin ennenkin, mikä ei ehkä ollut ihan mahdottoman hyvä, mutta kuitenkin. Mutta nythän taas kaikki nämä sote-hyte-uudistukset muuttaa kaiken, että aikamoista semmoista hämmennystä on ilmassa. Seuraava dia, kiitos. Eli se oli vielä jatkan sitä, että kansansairaudet ylikorostuvat, ihmiset ovat oikeasti aika sairaita. Nimenomaan hampaat on huonossa kunnossa, niitä ei jotenkin, no hammashoito on edelleen jossakin kallista, tai pääsääntöisesti on, mutta et sitä ei niin kuin hoksata. Et oikeastaan vasta viime vuosinahan on puhuttu siitä, että miten hampaat on niin kuin erittäin tärkeä osa yleisterveyttä. Sitten toisaalta huonot hampaathan jotenkin niin kuin vaikeuttaa sitä sosiaalista hyvinvointia oloakin, että en mä kehtaa mennä mihinkään, kun mulla ei ole hampaita, näin poispäin. Lääkärin lääkkeisiin ei ole rahaa. Usein kerrotaan, että kyllä mun pitäisi käyttää lääkkeitä, mutta en käytä, kun en voi ostaa niitä. Taustalla on usein myös niin kuin, ehkä kokemuksia, omia niin kuin epäluuloja no, ja sitten myöskin ihan aitoja kokemuksia niin kuin huonosta kohtelusta. Oli se sitten Kela tai työkkäri tai mikä tahansa muu, ne voi olla. Voi olla niin kuin hyvinkin erityyppisiä, ne voi olla ihan pelkoja, mutta ne on ihan oikeitakin, että tämmöisistä on ihan kerättyä tietoa, että he tuntevat olevansa todellakin heikossa asemassa eikä syyttä. Ja ihan usein he omin sanoin käyttävät tämmöisiä niin kuin termejä yksinäisyyteen, toivottomuuteen ja katkeruuteen liittyen. Se on hyvin karua kuultavaa ja tästähän niin kuin tutkimuksessa käytetään usein tämmöistä termiä kuin kasautunut huono-osaisuus, johon nyt ei tässä sitten ehkä siitä sen enempää. Seuraava dia. Sen verran tutkimuksesta, että nämä meidän havainnot niin kuin siis kyllä tukevat tätä kaikkea, mitä niin kuin sanotaan ja puhutaan ääneen niin kuin isossa kuvassa, että asiakkailla enemmän kuin 2/3 on jonkinnäköinen sairaus tai vamma. Ja kaikki terveyserot on suuria, että vaikka työttömät ovat tiedetään sairaampia kuin työssä käyvät, mutta he käyttävät selkeästi vähemmän terveyspalveluita. Ja se voi johtua tosiaan siitä osaamattomuudesta tai tiedon puutteesta tai haluamattomuudesta. Siinä on monta tekijää siinäkin. Monella pitkäaikaistyöttömistä työkyky on merkittävästi heikentynyt. Voidaan puhua jopa tosiasiallisesti työkyvyttömistä. Arvio voi olla esimerkiksi 20%, mutta näitä on hyvin vaikea tutkia koska niin kuin saada tarkkaa tietoa, koska se semmoinen diagnoositieto ja sinne seurannat ja muut ja nämä meidän järjestelmät on aika monimutkaisia, mutta tämmöistä arviota on tehty. Mutta aika montaa kyettäisiin hoitamaan ja palauttamaan ja sitähän varten nyt on käynnissä nämä työkykyohjelmat ja tämän tyyppiset isot toimenpiteet valtakunnassa. Siitä yksinäisyydestä ja muusta tiedetään, että työttömyys on voimakkaasti yhteydessä köyhyyteen ja sosiaaliseen huono-oloon ja eristeytyneisyyteen ja näin poispäin, jopa kuolleisuuteen ja itsemurhiin. Että tämä on aika karua kerrottavaa. Ja tosiaan paikallisissa palveluissa on valtavia eroja. On toki älyttömän hyviäkin esimerkkejä, mutta yleisesti sitten tämä etuusviidakko, kelat ynnä muut on niin vaikea monimutkainen, että se on, niin kuin sitä ollaankin nyt ehkä rukkaamassa, että jos saataisiin vähän tolkkua tähän, että se jo sinänsä lannistaa jo ennestään niin kuin heikkovoimaisen ihmisen ja kohisee jossakin kovasti. Jostain kuuluu aivan hurja ääni, kuuluuko teille?
Seuraava dia, tuommoinen kuva. Nyt mä siirryn tähän ruoka-apuun. Tuo on oikeastaan aika iloinen kuva. Tässä on kauppojen ylijäämä ruokaa, muistaakseni Kuopiosta. Ja seuraavassa kuvassa on, nyt sitten mennään tähän EU:n ruoka-apuun. Tämä vasemmalla on tämä sininen kuva kertoo, se on tämmöinen merkki, minkä esimerkiksi nämä ruoka-avun jakajat voivat käyttää, että me voimme jakaa tätä. Sehän on hyvin säänneltyä ja sitä niin kuin koordinoi niin kuin valtion tasolla ruokavirasto. Ja tässä sitten näkee aika hurjia lukuja, että melkein 400 000 kiloa pelkkää EU-ruokaa jaettu viime vuonna, ja tuossa on pikkusen jakoa maakunnittain, ja nämä erot ehkä johtuu kilomäärät siitä, että paljonko toimijoita kullakin alueella on, ettei niinkään nyt paljonko on työttömiä tai ruoanhakijoita. Et se on kuitenkin oma rumpansa jakaa sitä ruokaa. Seuraavissa dioissa siellä näkyy toi maukasta EU-ruokakassista. Minusta se on hieno nostaa, että se esiin, kun puhuttiin ruoan laadusta ja ravitsemuksesta ja mitä kaikkea muuta se on, että Martoissakin, ja täällä taisi olla joku kuulemassakin, on tehty tämmöinen keittokirja siitä, että mitä kaikkea siitä ruokakassin tarpeesta voi saada, ja tavallaan niin kuin sitä kautta niin kuin lisätä sitä merkitystä sille ruoalle. Siitä on ihan mahdollista tehdä hyvää ruokaa ja rakentaa niin kuin hyvä ja mielekäs hetki sen sinänsä ankeenkin ruokakassin ympärille. Sitten vielä seuraava dia. Mä vähän kiirehdän, kun musta tuntuu, että mä oon vähän hidas ollut. Et ylipäätänsä tuosta ruoka-avusta, että meidän keskusjärjestö, joka siis niin kuin omalla tasolla koordinoimme tätä, on yksi ruokaviraston suurimmista kumppaneista, että siinä on kolme kärjessä. Nämä kaksi muuta on uskonnollisia yhteisöjä ja kirkkopalvelut, eli siis meidän evankelis-luterilainen kirkko ja sitten Suomen vapaakirkko. Niin nämä yhdessä jakaa enemmän kuin kaksi kolmannesta kaikesta EU-ruoasta Suomessa, että ei ole ihan pienistä määristä kyse. Ja viime vuonna tätä ruokaa jaettiin tosiaan lähes 400 000 tätä EU-ruokaa meillä 47 yhdistyksen voimin. Ja sinänsä pikkusen asiasta toiseen, niin tämä avustussysteemihan on muuttumassa lähivuosina, että ollaan menossa ehkä semmoiseen niin kuin luottokortti tai ladattava korttisysteemiin, joka tulee sitten kyllä tuomaan käytännön tasolle ihan valtavan paljon muutoksia, mutta se on vielä työn alla, että mä en siitä uskalla tai halua sanoa sen enempää, kun en niin tiedä. Mutta että EU-ruoan lisäksi tätä kauppojen ylijäämä lahjoitus hävikkiruokaa jaetaan niin kuin 250 000 kilo vuodessa, että se on vielä niin kuin toinen mokoma, että valtavasti ollaan niin kuin valtava organisaatio tässä tämän ruoan ympärillä niin kuin pyörii. Sitten seuraava dia. Ja nopeasti, kuka ruokajaossa käy, sitä on pikkusen enempi tutkittu. Mutta että samoissa porukoissa ollaan työttömät ja vähävaraiset. Lähes 40 000 ihmistä meillä, joiden tulot eivät riitä monipuoliseen ravintoon, myös niin kuin pienituloiset eläkeläiset, myös lapsiperheitä, mutta aika vähän kuitenkin. Tässä kohtaa naisia on pikkusen vähemmän kuin miehiä, ja noin puolet on tosiaan työikäisiä kutakuinkin, mutta että siellä on myöskin alle 16-vuotiaita tai eläkeläisiä aika paljonkin, niin kuin näette tuosta pallokaaviosta. Seuraava dia. Tässä meillä tehtiin viime vuonna sellainen selvitys, ulkopuolinen tutkija teki, että mitkä on avustusruoan kysynnän kasvun syyt. Hän vertasi vissiin muistaakseni vuoteen 2016, niin ne on niin kuin kutakuinkin samoin kuin mitä me tässä hankkeessa itse havainnoidaan, että eläkkeet on pienet, työttömyysturva ei riitä, päihde- ja mielenterveysongelmat kasvaa, ei kyetä ikään kuin, se arjen hallinta on heikossa jamassa. Ylipäätänsä terveys- ja toimintakyky ja että asuminen on kallista. Siis elämän niukkuus ylipäätänsä, että se on kuitenkin aika semmoinen viimesijainen ruokajakoon meneminen. Sitten voit laittaa seuraavan dian, joka on tämä sininen. Me ollaan kysytty asiakkaalta itse, tämä on meidän oma, että jos voisit, tai kykyviisarissa on tämmöinen kysymys, että mitä haluaisit muuttaa, niin tulee tähän hyvinvointiin liittyen, niin sielläkin ne kolme kärjessä on, siellä on talous, mielen hyvinvointi ja fyysinen kunto. Jotenkin nämä kaikki kietoutuu tähän samaan. Seuraava.
Ja mitä vielä korostan, että ruoka-ajakelussa erityisesti havaittua on ikävä kyllä, että siellä on vielä haastavampia tilanteita ja huonokuntoisempia ihmisiä. Ja heidän kanssaan on ollut esimerkiksi vaikeampi sitten päästä siihen keskusteluun, että nyt kun puhutaan paljon just tästä osallistavasta ruokajaosta ja on näitä jaettu yhteinen pöytä ja tämän tyyppisiä, mitkä on niin kuin älyttömän hienoa, että saadaan sitä yhteisöllisyyttä, sitä yksinäisyyttä paikkaamaan. Mutta sitten on ihan semmoista käsin kosketeltavaa, että kun on nälkä, niin silloin ei ehkä kiinnosta vielä se muu, että tässä on niinku, että tärkeimmät tarpeet ensin, että moni tulee vaan hakea ruokaa ja sitten jos ehkä tilanne saadaan jotenkin niinku turvattua ja rauhoitettua, niin jos ruoan saanti ja tilanne pysyvät, niin sitten voidaan lähteä niinku näitä osallistavia toimia ja ajatuksia miettimään, että se on aika hurjaa, mutta se on ihan totta, että siellä on niinku todella, todella huonossa kunnossa olevia ihmisiä. Ja sitten seuraava dia. Et nämä on semmoisia, mitä meillä itsellämme on tässä, kun näitä ihmisiä sitten, jotenkin semmoinen punainen lanka erityisesti siellä ruokajakelussa, koska he tosiaan on, he välttämättä voi olla jopa pikkusen aggressiivisia joskus, että ei, hanketyöntekijätkin saatetaan rinnastaa viranomaiseen, joka on saattaa olla heidän mielestään tosiaan niin kuin kontrolloiva ja uhkaava. Mutta että yhdistykseen tullaan tai ruokajakoon, koska täällä en tunne olevani hylkiö ja joku kuuntelee minua. Ja silloin on tärkeää niin kuin mennä suoraan heidän ehdoillaan, herättää luottamusta, olla niin kuin antaa se vilpitön, turvallinen ja kiireetön kuva. Ja se ymmärrys, että on asiakkaan puolella. Että nämä on semmoiset niin kuin jalkautuvan työn semmoinen niin kuin ohjesääntö. Ja seuraava dia sitten maankin on lopussa. Me ollaan tehty tämmöinen yhdistystoimijoille ja muille tämmöinen niin kuin, vähän niin kuin kättä pidemmäksi terveydeksi, ota huoli puheeksi ja ota sitä palveluihin, niin ihan semmoisia konkreettisia neuvoja ja vinkkejä, että miten näiden ihmisten kanssa ehkä työskennellä ja sitten siinä on tietoa tämmöisistä yleisimmistä kansansairauksista ja muista, ja toisaalta taas paljon nettiosoitteita ja muita. Mutta on ehkä joku, johon tukeutua, kun puhuu vieraiden ja ihmisten kanssa vaikeista asioista ensi kertaa. Näin. Kiitos. Mä ehkä vähän hämmennyin ja en tiedä, ylitinkö aikani, kun meni tälleen sähellykseksi, mutta mä vastaan mielelläni kysymyksiin ja kerron lisää ja varmaankin sit ohjausryhmässä ainakin ja lähetän sitten lähteitä, jos joku oli vielä kiinnostunut. Kiitos. No niin, suuret kiitokset Katriina tästä puheenvuorosta. Tässä oli kivasti taustatettu myös tätä elämänlaatua ruuasta hankkeen laajempaa taustaa ja tarvetta. Ja nyt sitten seuraavaksi keskustellaan vähän siitä, että miten ihan käytännössä tämä elämänlaatua ruuasta hanke sai alkunsa. Eli jokaisella hankkeella tai projektilla se kaiken alku on jossain varsinaisen hankkeen toiminnan käynnistymistä vielä paljon kauempana. Ja vaikka niitä yhteiskunnallisia tai alueellisia tarpeita ja mahdollisuuksia tunnistetaan, niin loppujen lopuksi hankkeita kuitenkin suunnittelee ja vie eteenpäin ihmiset. Ja siitä, miten ja miksi juuri tämä hanke sai alkunsa ja millaisia merkityksiä tällä hankkeella nähtiin ennen sen käynnistymistä ja toisaalta nyt, kun hanke on hetken ehtinyt tässä pyöriä, on täällä keskustelemassa kolme merkittävästi elämänlaatua ruuasta hankkeen syntyy vaikuttanutta ihmistä. Eli tervetuloa Päijät-Soten johtava ravitsemusterapeutti Raisa Valve, VATE-säätiön toimitusjohtaja Jaana Pakarinen sekä Päijät-Sotessa sosiaalinen kuntoutus ja osallisuuskokonaisuudesta vastaava tulosyksikköpäällikkö Maarit Laitinen. Näin. Ja nyt, että pysytään jotenkuten aikataulussa, niin mä kannustan teitä semmoisiin napakoihin vastauksiin tässä keskustelussa. Mut aloitetaan semmoisella ihan lämmittelykysymyksellä, eli voitteko vähän esitellä itteenne, keitä olette, mistä tuutte ja mikä teidän ammatillinen tausta on? No niin, hei vaan kaikille. Olen siis johtava ravitsemusterapeutti Päijät-Sotessa, nimi Raisa Valve.
Ja työnkuvani on tällä hetkellä se, että meillä on ravitsemusyksikkö, jossa meitä on 12 ihmisen tiimi, 11 ravitsemusterapeuttia ja sitten Johanna hanketyöntekijänä. Ja siellä me tarjotaan tätä ravitsemusterapeutin palveluja ja tukea. Mutta myös sitten pitkä työkokemus itselläni on erilaisista terveyden edistämisen tutkimus- ja kehittämishankkeista. Mitäs Maarit? Mä olen itse Maarit Tulos, yksikköpäällikkö täältä Päijät-Sotesta työikäisten palveluista. Ja mä olen ollut esimiestyössä noin parikymmentä vuotta, olen siis koulutukseltani sosiaalityöntekijä. Ja teen sitten hallinnollista työtä, eli sitä esimiestyötä, henkilöstöhallintoa, suunnittelua, kehittämistä, taloutta, kaikkea mitä siihen kuuluu, verkostoa ja yhteistyötä. Ja mun vastuualueelle kuuluu nyt kuntouttava työtoiminta, sosiaalinen kuntoutus ja asunnottomien asumispalvelut. Ja siellä tietysti asiakkaina on sitten asunnottomia, työttömiä ja muita työelämän ulkopuolella olevia asiakkaita. Ja mä yritän varmistaa, että sitten meidän nämä palvelut pystyy toimimaan ja luoda edellytyksiä sille, että se toiminta sujuu. Ja siihen me tarvitaan tietysti osaava ja hyvä työntekijä ja lähiesimiesjoukko, joka meillä onneksi on. Kiitos. Joo, ja mä olen Jaana Pakarinen, toimitusjohtajana VATE-säätiössä. Ja VATE-säätiön ydintehtävää on osatyökykyisten, vammaisten, pitkäaikaissairaiden henkilöiden työllistymisen edistäminen. Ja sitä työtä tehdään antaumuksella erittäin hyvän asiantuntijajoukon kera. Ja tällä hetkellä ydinasioita on meillä hallitusohjelmassa olevien osatyökykyisten työllistymiseen edistävien asioiden kanssa toimiminen ja yhteistyö, eri yhteistyötahot ja tämän tyyppiset. Kovasti innolla me ollaan täällä koko porukka mukana. No niin, kiitos. Te olette kaikki kolme ollut tässä hankkeessa mukana ihan sieltä alkumetrien suunnittelusta asti, niin kerrotteko vähän, että miten just teidän näkökulmasta tämä hanke sai alkunsa ja mikä sai teidät lähtemään tähän mukaan? Aloitatko Raisa vaikka? Joo, kiitos. Ja tuo oli hyvä tuo täsmennystä teidän näkökulmasta, eli varmasti jokaiselta, joka kysyy, niin näkökulma voi olla vähän eri ja se onkin hieno, hyvän hankkeen merkki. Itse mä muistan tämän niin kuin sille, että nähtiin, että tämmöinen rahoitus on haettavissa ja sitten toisaalta meillä on ollut valtava hyvää yhteistyötä aikaisemmissa terveyden edistämisen hankkeissa ja Kehuva-hankkeessa on saanut olla itse mukana myös, niin tämmöisiä niin kuin taustoja sieltä, että nyt on kiinnostava hakukohde. Mutta sitten taas ravitsemusterapian ja ravitsemuksen näkökulmasta, niin se, että vahva toive on juuri siihen, että se ravitsemus ei ole pelkkää sitä fyysistä ravitsemusterveyttä, vaan ravitsemus nähtäisiin laajemmin ja ravitsemusta ei puhuta pelkästään ravitsemusterapeutin vastaanotolla, vaan ruokaa ja siihen liittyvää positiivista viestiä voidaan välittää todella monissa paikoissa, kun se ruoka on niin kuin jokapäiväinen asia, niin se jotenkin sitten toi sitä sellaista, että nyt tähän mukaan. Ja sitten vielä pitää tässä sanoa, niin kun heitän pallon seuraavalle, niin sitten se, kun tätä lähti vähän pohjustelemaan, ja niin itse asiassa meillä oli hyvä kokemus, se mun pakko sanoa kyllä kanssa, että meillä oli meidän päätalon Anna ravitsemusterapeutti, joka oli kokeillut semmoisia tsemppiryhmäruokatapaamisia, joista meillä oli hirmu hyviä kokemuksia. Ja tuli semmoinen tunne, että tässä on jotain jujua, mitä pitää laajemmalle levittää. Sitten kun tätä vähän lähti kyselemään, että olisiko kumppaneita, niin sitten se innostus löytyi sieltäkin. Mitäs Maarit? No, Raisa otti minuun yhteyttä ja sitten mä heti kun helposti muutenkin innostun, niin innostuin aiheesta ja lanseerasin sitä tietysti meidän lähiesimiehille ja sitten sain heidätkin innostumaan. Ja meillähän menee paljon erilaisia ruokaryhmiä, mutta
sitten on kiva saada niin kuin uusia keinoja ja uusia välineitä siihen. Ja sitten kun pääsin vähän vilkaisemaan sitä kehuvatyöotetta, niin huomasin, kuinka semmoinen hyväksyvä ja salliva ja arvostava se on. Ja kun ruoka on, niin kuin Raisakin totesi, niin se ruoka on siinä jokapäiväisessä elämässä niin kuin hyvin arkinen asia, niin sen ympärille on helppo jotenkin sitoa sitten sitä muutakin kuntoutumista, ja se on niin kuin luonnollinen tapa ottaa ne sitten muutkin asiat siinä puheeksi, kun ollaan sen ruoan ympärillä yhdessä. Joo, jos mä... Siis mä innostun tästä asiasta jatkuvasti uudestaan ja uudestaan, kun tätä pitää muistella, koska itse olin myös siellä hankesivuilla, tutkin terveyden edistämisen määrärahoja ja luin sieltä yhden kokonaisuuden, jossa oli sitten muun muassa kohderyhmänä työelämän ulkopuolella olevat. Ja siitä mä yhtäkkiä niin kun mietin, että hetkinen, että ravintohan on yksi semmoinen asia, joka on uusi näkökulma tähän työllistymiseen, mitä me ei ainakaan olla niin kun Vatesissa pohdittu eikä ajateltu, että useimmiten me ollaan niin kuin työhön valmennuksen ja kuntouttavan työtoiminnan ja osaamisen lisäämisen ja tämän tyyppisten asioiden kanssa tekemisestä, mutta ei olla tällaista ruokaan ja ravintoon liittyvien asioiden syvällisessä keskustelussa mukana. Ja kuinka ollakaan sitten muinaiset yhteydet sattuu olemaan tuonne Raisan suuntaan ja soittaa, kilautin hänelle, että tällainen on, ja Raisa keskeytti mun puheen siinä kohdassa ja sanoi, että juuri mietimme samaa asiaa. Eli tässä oli jonkinlainen yhteys olemassa ja se keskustelu ja suunnittelu lähti hyvin niin kuin mun mielestä joustavasti eteenpäin. Me löydettiin yhteisiä tekijöitä ja löydettiin sitten niin kuin hirveän nopeasti se asian ydin, mikä tässä on, ja sieltä se niin kuin lähti laajenemaan ja nousemaan. Ja sitten oli kauhean ihana huomata, että kun meillä on aluetoimintaa, niin meidän aluetoiminnan aluekoordinaattorit pystyivät nappaamaan kiinni aluetoimintaan tätä asiaa. Ja sitten taas siellä, kun on PH-pykyllä, on sinne Itä-Suomen yliopistoon jo oli aikaisemminkin vahvat tutkimukselliset yhteydet, niin sieltä löytyi, että tämä niin kuin harvinaisen sujuvasti tämä konsortio löytyi, mikä mun mielestä oli niin kuin tosi semmoinen voimistava ja vahvistava, että tästä tulee jotain. Ja mä heti niin kuin luotin siitä alusta, että nyt on semmoinen juttu, että tästä tulee jotain. Ihana kuulla. Te tosiaan toimitte kaikki aika erilaisillakin ammatillisilla kentillä, ja vähän tuossa jo avasitte sitä teidän kentän taustaa tai lähtökohtia tähän hankkeeseen tai tässä hankkeessa mukana olemiselle, mutta osaisitteko vielä jokainen kiteyttää just sen teidän kentän näkökulmasta, että mikä tämä tarve tälle hankkeelle on? Jaana voisi vaikka aloittaa. Tarvehan on. Ja meidän kentän puolelta tarve tulee erityisesti sieltä hallitusohjelman tavoitteista. Ja itse asiassa toi Mika Forsberg tuossa alkupuheenvuorossa sanoi hyvin, että on niinku hyvinvointiyhtymän tavoitteet, sitten on sote-uudistuksen tavoitteet, ja sitten mä ottaisin vielä ne hallitusohjelman osatyökykyisten työllistämisen tavoitteet, ja mikä edellisessä puheenvuorossakin tuli, tämän hallitusohjelmaan sisältyvän työkykyohjelman tavoitteet mukaan. Ja tämä työkykyohjelma nimenomaan yhdistää työ- ja elinkeinoministeriön työllisyyden edistämisen ja STM:n tällaisen osallisuuden ja nämä asiat, mitkä Mika nosti siellä esille. Eli tämä niin kuin koko laaja kokonaisuus mun mielestä kiteytyy hirveän hyvin tässä. Ja sitten kun mennään sinne kuntakentälle, niin kuntien elinvoimatehtävänä ja yhtenä tehtävänä on hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen, joten meillä on niin kuin yhdyspinta tavoite myös sitten siellä kuntakentällä tukea sitä kuntien hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen tehtävää.
Ja jos mennään vielä laajemmalle, pysäyttäkää mut sitten, mä innostun asiasta. Meillä on valtavasti rakenteellisia uudistuksia menossa. Ja kaikista suurin ehkä tässä meidän kentällä on TE-palvelujen siirto kuntiin vuonna 2024. Ja sehän on semmoinen asia, mitä tämä kohdejoukko, josta me juuri puhutaan, niin heidän palvelunsa sitten osittain tulevat siirtymään sinne kuntiin. Ja koko ajan niin kuin tämän polun seuraaminen on sitä hyvin mielenkiintoista kenttää, johon me ollaan sitten paljonkin yhteydessä. Nyt lopetan. Jatkaisiko Raisa vaikka siitä? Joo, tarve, nyt jos mä katson sitten niin kuin ravitsemus näkökulmasta, niin me niin kuin tiedetään sitä tästä työttömien joukosta semmoista tutkittua tietoa, että siellä on kuitenkin niin kuin ruokavaliossa haasteita johtuen monista tekijöistä, myös taloudellisista tekijöistä, ja ruokavalion laatu voi olla huonompi. Ja sitten toisaalta niin kuin, sitten me taas niin kuin ravitsemusihmisetkin tiedetään sitä, että sitten toisaalta ravitsemuksellisesti laadukasta ruokaa voi saada, vaikka on vähänkin rahaa käytössä, ja sitten jotenkin sitä myönteistä suhdetta siihen haluttaisiin rakentaa yhteistyössä eri toimijoiden kanssa. Ja just tämä tarve tulee mulle myös siitä, että yksinään ravitsemusihmiset ei tätä hommaa tee, vaan me tarvitaan se moniammatillinen yhteistyökenttä tämän hyvän ravitsemusviestin eteenpäin viemiseen. Ja sitten iso juttu on se, että semmoinen isostikin lähestulkoon kaikilla ihmisillä on syyllisyyttä syömisestä. Niin ja siitä, että syö huonosti tai tekee huonoja ruokavalintoja. Niin jotenkin isosti tämän hankkeen sinne siihen arvokkuusperiaatteisiin ja siihen arvottamatta jättämiseen on rakennettu juuri se, että syödä voi monella tavalla ja sillä voi tehdä monella tavalla hyvää ja sun kehitetään sitä omaa suhdetta, positiivista suhdetta siihen ruokaan. Niin sille on suuri tarve. Mitäs Maarit? No Mika ja Jaana tuossa hyvin noin suuret tavoitteet sieltä pohjalta toi, mutta sitten kun meidänkin palveluissa pyörii niin kuin kuntouttavassa työtoiminnassa yli 1000 asiakasta vuodessa ja sitten sosiaalisessa kuntoutuksessakin yli 500 varmaan, niin siellä löytyy niin kuin niitä tarvitsijoita, jotta vaikka meillä pyörii jo nyt näitä palveluita, niin on tarve kuitenkin uusille ohjeille ja uudelle lähestymistavalle ja jotenkin luotan siihen, että sillä esimerkin voimalla ja yhdessä tekemällä saavutetaan sitten ne terveellisemmät elämäntavat. Ja niin kuin Raisa totesi, niin pienemmilläkin kustannuksilla voi sellaista saada aikaan, että niitä tarpeita siellä varmasti on kentällä. Kyllä, joo, kiitos. No, hanke tässä nyt on hetken aikaa ollut jo käynnissä sieltä maaliskuun alusta asti, niin miten te tässä kohtaa koette, että hanke on otettu vastaan? Haluaisiko Maarit vaikka aloittaa tästä? Meillä on ollut siellä jo tosiaan muutamia ryhmiä käytössäkin tai kokeilussa ja on saatu hyviä kokemuksia luontoon rantautumisesta ja etäohjauksestakin ja monenlaista sellaista on päästy kokeilemaan, niin ne on kyllä jo hyviä vinkkejä siihen, että niissä missä yksiköissä on sitten jo aloitettu, niin on tullut tosi hyvää palautetta ja Annalle erityisiä kiitoksia. Mutta sitten kun kaikki vielä pääsee sitten mukaan, niin uskon, että vaan positiiviset kokemukset lisääntyy. Et se, että on niinku semmoinen, tässä on se armollisuus ja semmoinen, että ei tarvitse osata mitään etukäteen. Voi niin kuin lähteä yhdessä sen niiden asiakkaiden kanssa ihmettelemään ja kummastelemaan ja hakemaan niitä ratkaisuja, että voi silleen niin kuin musta matalalla tai kynnyksettömällä toiminnalla aloittaa. Kyllä, joo. Haluaako Raisa tai Jaana täydentää tähän jotain? Mun tekee mieli kyllä sanoa semmoinen juttu tähän, että kun hanketta lähdetään suunnittelemaan, niin sitten pitää kysyä lupaa, että saako hakea. Niin kuin omalta organisaatiolta pitää kysyä, että saako tällaista hanketta lähteä hakemaan. Ja
ilahduin suunnattomasti sitten, kun kysyin tältä niin kuin lääketieteen puolelta, sieltä ylimmiltä johdolta, että voidaanko tällaista hakea, niin se viesti oli, että tätä juuri tarvitaan, että saa hakea. Niin se tuli, siitä tuli todella semmoinen, että nyt on hyvä juttu. Ja sitten toinen, minkä tämmöisen konkreettisen esimerkin ehkä sanon, että sitten kun tästä hankkeesta tehtiin pieni tiedote, kun hanke käynnistyi maaliskuun alussa, laitettiin se, sit me julkaistiin sit näissä tämmöisissä paikallisissa lehdissä, niin sieltä yksi ihminen soitti, että hän näki tämmöisiä, ja tällaista me juuri tarvitaan, että saako tulla mukaan. Et jotenkin niin kun, sitä tuli niin kun monelta taholta sitä. Ja sitten omat kollegatkin ovat olleet kiinnostuneita. Se aina ilahduttaa myös. Ja mä toisin ehkä tohon en suoranaisesti niin kun pysty tähän kenttäkysymykseen vastaamaan, mutta ehkä siihen tavallaan huoleen, mikä mulla on ollut ja mikä on näkynyt tuolla alueilla, kun me tehdään toimijoille, työllisyystoimijoille kyselyitä ja kysytään, että miten menee. Ja nyt nimenomaan tämän koronan aikana on kyselty fiiliksiä ja monessa on ollut hyvin niin kuin kiireiset tunnelmat. Eli ei ehditä, me täällä ehditä vastailla teidän kysymyksiin, että meillä on ihan hirveästi työtä. Ja se työ johtuu siitä, mistä se mun huoli tuli, että siellä alueilla palveluilta on pudonnut ihmisiä tämän koronan aikana, kun ei ole enää päässyt kokoontumaan. Ja se huoli, mikä mulla on se, että nyt kaikki paukut likoon, jotta me saadaan tässä niin kuin takaisin normitilanteeseen tilanteessa, saadaan sitten kaikki myös ne palveluilta pudonneet ihmiset tulemaan tähän mukaan ja tähän osallisuuteen ja tähän, mitenkäs se sanotkaan, sosiaaliseen ulottuvuuteen, psyykkiseen ja fyysiseen ulottuvuuteen mukaan. Kyllä, joo. No nyt kun olette tässä vähän taustuttanut tätä tarvetta teidän näkökulmasta hankkeelle, niin tiivistäisittekö jokainen muutamalla lauseella myös, että minkälaiset vaikutusmahdollisuudet te näette tällä hankkeella olevan sen oman kentän näkökulmasta? Vaikka Raisa voisi aloittaa taas. Joo, no kyllä mä näen sen, että niin kun vaikutukset juuri siihen, että se ruokasuhde on mahdollista kehittää positiiviseksi ja semmoiseksi sallivaksi ja armolliseksi. Ja että ammattilaiset, me opitaan yhdessä sitä kohtaamisen tapaa näissä ruoka-asioissa. Ja toki niin kun vahvasti uskon siihen ja luotan, että tästä syntyy jotakin pysyvää, kun toimintakonseptia rakennetaan ja semmoista, joka sitten jää elämään ja kehittyy eteenpäin. Otaks mä tästä koppia vaihteeksi ennen Maarittia, niin joissain tilastoissa, tutkimuksissa, arvioissa on todettu, että Suomessa on osatyökykyisien noin 60 000 henkilöä, sellaista, jotka sitten voisivat ohjautua työhön. Nyt kun meillä on hallituksen työllisyysohjelmassa työllisyystavoite, niin tämähän on selkeästi tukee sitä hallituksen työllisyystavoitteen nostamista. Ja jos me saadaan näillä toimenpiteillä muutamiakin ihmisiä osallistumaan, innostumaan, voimaantumaan niin paljon, että he siirtyvät sieltä osatyökykyisyydestä työkykyisyyteen. Osatyökykyisyyden määritelmä on hyvin monimutkainen ja tässä kohtaa se tarkoittaa siis sitä niin kuin laajasti käsitettynä sitä, että kuka tahansa ihminen voi milloin tahansa olla osatyökykyinen. Esimerkiksi minä olin maanantaina täysin osatyökykyinen, koska mä sain sulkapallon silmää ja mun toisesta silmästä meni näkö, niin en missään tapauksessa ollut työkykyinen, vaan olin siirtynyt tähän ryhmään. Tämä on tällainen hepponen esimerkki, mutta osatyökykyisten kirjo on tosi laaja. Ja kun me ollaan näillä toimenpiteillä tukemassa jollain tavoin sitä hallituksen työllisyystavoitetta, niin on ihan selvä, että sillä hankkeella on myös yhteiskunnallinen merkitys. Eli mitä enemmän työllisiä, sitä enemmän tai sitä vähemmän kunnilta menee työmarkkinamaksuja ja sitä paremmin kunnat voivat palvella myös näitä työttömiä henkilöitä.
Kyllä. Mulla ei ole oikeastaan mitään lisättävää noihin. Se oli aika tyhjentävää. Se on niin tyhjentävästi sanottu, että kaikki uusi on ihan hyvä, mitä sieltä uutta vinkkiä saadaan. Yes. No niin, tähän loppuun haluaisin kysyä teiltä vielä teidän näkemystä siitä, että onko teille itsellenne tullut tässä hankkeen ensimmäisten kuukausien aikana jo jotain sellaisia uusia oivalluksia, että oletteko esimerkiksi saanut jotain uusia näkökulmia hankkeen teemoihin liittyen tuolta hanketyöryhmän työskentelyn kautta? Aloitatko Raisa? No kyllä, aina tulee uusia oivalluksia, mutta ehkä semmoinen isoin juttu tässä, mikä innostaa tässä hankkeessa, on se, että meitä on tämmöinen monipuolinen sitoutunut kehittäjäjoukko. Ja sitten vielä sieltä niin kuin laajenee siellä ihan asiakaspinnassa oleva joukko, joka selkeästi näyttää, hekin on olevan jo niin kuin malttamattomina odottaa, että pääsisi hommiin. Kyllä. Ja mä olen niin kuin innostunut tästä hoksauttamisesta, meidän jokaisen toimijan hoksauttamisesta, plus sitten liittyen tähän Raisan sanomisiin, että myös niiden tahojen, joiden kanssa tehdään töitä, niin niiden hoksauttamisesta, että ai tällaistakin voi tehdä, että tämmöinen näkökulma, että täysin uusi näkökulma, täysin uusi tulokulma eri asioihin, niin tämä on niin isoja asioita, jotka kantaa ja vie eteenpäin. Minusta koko hanketyöryhmä on ollut sellainen niin kuin tosi innostunut joukko ja siellä on tullut paljon sellaisia uusia asioita ja myös tähän liittyvä tutkimus on ihan tärkeää. Ja sitten ihan omia kokemuksia, niin se, että me hanketyöryhmänäkin tehtiin ruokakollaa, niin oli semmoinen mielenkiintoinen avartava kokemus, että se tavallaan, että itse niin kuin tutkailee sitä omaa ruokasuhdettaan, niin sitten on helpompi sitä sitten käydä muidenkin kanssa läpi, että sen voisi antaa vinkkinä tietysti työntekijöillekin. Ja yhteistyöhän tässä on niin kuin, ja verkostotyö niin kuin taas vahvistunut ja laajentunut ja kehittynyt koko ajan, että sitten toivotaan, että jatkuu vielä hankkeen jälkeenkin. Joo. Kiitos teille teidän ajatusten jakamisesta ja siitä, että valotitte meille kaikille vähän täältä hanketyöryhmän sisältä, että miten hanke sai alkunsa ja missä tällä hetkellä mennään. Kiitos. Mutta kiitos. Siirrytään sitten ohjelmassa eteenpäin. Eli seuraavana meillä olisi vuorossa kokemuspuheenvuorot kentältä. Eli seuraavaksi päästään vähän lähemmäs työelämän ulkopuolella olevia ja heidän palvelujensa kenttää. Eli tosiaan tämän Elämänlaatua ruuasta -hankkeen toimintakonseptin kehittämistyötä tehdään siis Päijät-Sotessa kuntouttavan työtoiminnan ja sosiaalisen kuntoutuksen piirissä sekä sitten 6 ympäri Suomea sijaitsevan klubitalon toiminnassa. Ja kuntouttavaa työtoimintaa ja sosiaalista kuntoutusta järjestetään Päijät-Sotessa erilaisissa toimintaympäristöissä. Ja nyt meillä on ilo tutustua hieman lähemmin yhteen niistä, kun saadaan estraadille IITin toimintakeskuksen väkeä esittäytymään ja kertomaan lyhyesti heidän toiminnastaan ja arjesta työelämän ulkopuolella olevien parissa. Eli sen pidemmittä puheitta nyt puheenvuoro IITille. No niin, eli täällä IITin toimintakeskus. Olemme siis IITissä ja Kausalan kylässä Päijät-Hämeessä tällä hetkellä täällä. Meitä on 4 työntekijää. On Sari Eklund, sosiaaliohjaaja. Ja sosiaalisesta kuntoutuksesta Jaana Viljanen. Työvalmentaja Olli Marsala. Ja työvalmentaja Timo Mäkinen. Ja meillä on asiakkaina kuntouttavan työtoiminnan asiakkaat ja sitten sosiaalisen kuntoutuksen asiakkaat ja vammaispalveluiden asiakkaat. Ja meillä on kuntouttavan työtoiminnan asiakkaita semmoinen vajaa 40,
Ja sosiaalisessa? 30 sosiaalisessa kuntoutuksessa. Ja vammaispalvelu oli 15. Ja meillähän ruoka on ollut tässä arjessa mukana aina ja monella tasolla ja taholla. Ja nyt me kerrotaan sitten vähän näistä arjen keinoista, miten me ollaan tätä ruoka-asiaa viety eteenpäin ja miten ollaan saatu olla siinä mukana. Niin, jos mä tässä nyt aloittelen, niin jos puhutaan näistä asiakkaiden niin kuin ruokatottumuksista, niin kuin toi Raisa Valve tuossa puhui omassa puheenvuorossaan, niin oikeassahan oli, että haasteita on paljon. Eli varmaan jokainen asiakas, mitä tuossa ollaan kyselty, niin tiedostaa sen ruoan merkityksen, mutta monellakaan se ei toteudu. Esimerkiksi aamupala niin saattaa olla pelkkä kahvi, tupakka, ja voi olla, että ei ole mitään. Ja välipalaksi he laskevat esimerkiksi niin kuin energiajuoma, suklaa, patukka ja siinäkin ehkä se kahvikuppi, eli ei ole sellaista kunnollista välipalaa tässä päivän aikana. Monellahan ei ole olekaan huomannut ainakaan, että mitään eväitä olisi mukana. Jotkut tosiaan saattaa olla syömättä koko päivän. Eli tupakalla ja kahvilla mennään aika pitkälle. Ja sitten meillä on hävikkiruokailua, ruoanjakoa me saadaan joka maanantaina parista kolmesta paikasta ja sille on kyllä kysyntää. Ikävä vaan, että sitä on nykyään tulee niin, täällä ainakin niin vähän, että joutuu vähän siinä sitten säännöstelemään sitä, että ennenhän meille tuli paljon enemmän, mutta nykyään tulee vähemmän. Että kaikille ei välttämättä joka kerta riitä se määrä, mitä he haluaisivat. Ja minkä mä oon huomannut tuossa hävikin jaossa, niin toi vegeruoka jää kyllä pöydälle usein. Ja sitten puhuttiin äsken, oli siellä myös teillä paneelissa, että pienellä kustannuksella sais ruokaa. Se on totta ja ollaankin siitä paljon keskusteltu, mutta ollaan huomattu, että kysymys on varmaan viitseliäisyydestä, että helpompi on ostaa se pizza kaupasta tai joku valmis ruoka. Että näin. Mitäs Sarilla oli siellä? No meillä on erilaisia ryhmiä, on ollut ruokaryhmiä, joka meidän asiakasryhmässä, eli vammaispalveluissa, sosiaalisessa kuntoutuksessa ja kuntouttavassa työtoiminnassa. Ja niillä on jo pitkä historia, niitä on ollut tosi kauan jo tässä talossa niitä ruokaryhmiä. Ja asiakkaat toivoo niitä aika paljon. Ja sitten meillä on ollut noin laavuretkiä tehdään aika paljon ja siellä on myös se patikointi siinä, ja mutta myös tulee se ruoka, että tehdään siellä laavulla sitä avotulella ruokaa, että ei pelkkää makkaraa, vaan ihan muutakin ruokaa siellä sitten jälkiruoasta lähtien niin on edustettuna. Ja sitten meillä on ollut noita hankkeita, yksi oli merkittävä Marttojen tällainen viirihanke, se oli monta vuotta tässä ja se oli tosi pidetty ja siellä oli paljon meidän asiakkaita. Siellä tehtiin pienellä rahalla edullisesti hyvää kotiruokaa ja opeteltiin tekemään itse se ruoka alusta loppuun. Niin meillä oli tässä myös muutama vuosi sitten aamupala, että asiakkaat itse, yksi asiakas tuli hieman aikaisemmin ja aamupuuron valmisti sekä sitten leivät ja leikkeleet. Mutta sitten se jäi vähän siihen tekijän puutteeseen ja että sosiaalinen ohjaajien kontolle se tekeminen, se jäi siitä pois ja sitten tuli korona vielä, mikä vaikutti siihen. Ne oli hävikkiruuasta. Hävikkiruuasta, joo, ja nimenomaan nämä meidän ruokaryhmätkin, niin on hävikkiruoasta. Me aina pyritään jollain teemalla menee. On ollut salaattipaaria ja helposti mukaan otettavaa ruokaa. Sellaiset ihmiset, jotka ei juurikaan kotona valmista ruokaa, että tehdään heidän kanssa ruokaa ja he saavat seuraavan päivän ruoan mukaan siitä. Ja sitten miten asiakkaat suhtautuu tähän ruokaan, niin sitä on monenlaista suhtautumista. Että hyvin osallistuu näihin meidän ruokaryhmiin ja ovat innokkaasti mukana, mutta sitten se innostus ehkä vähän loppuu sitten
kun se ryhmäkin loppuu, että he vähän aikaa jaksaa ehkä sitä siellä kotonakin tehdä, mutta sitten kun kysytään vähän ajan päästä, niin sitten on taas palattu sinne pizzaa ja kokikseen ja johonkin valmisruokaa, että tavallaan se ei sitten kanna se meidän idea, että se jäisi sen asiakkaan alitajuntaa, että tehtäisiin sitten hyvää edullista kotiruokaa, vaan sitten se palautuu taas sinne tavallaan sinne lähtöpisteeseen, että vaikka on monenlaista ryhmää ja kurssia ollut niin, ja samat ihmiset niissä on ollut, niin se on valitettavaa, että se ei sitten se idea kanna sinne käytäntöön eikä sinne sit siihen heidän elämäänsä. Mutta jotkut suhtautuu sitten taas toisaalta tosi hyvin ja syö tosi terveellisesti. Että sitten on monenlaista. Ja aina se ei ole rahasta kiinni, kun tuntuu, että tulee rahaa, mutta se raha menee johonkin muuhun ja ei kuitenkaan osteta sitä ruokaa. Tuossa on ollut hyvä yhteistyökumppani Perheniemen opisto, joka on järjestänyt nyt kahtena vuotena aktiivisen elämään kurssin siellä paikan päällä. Ja meiltä on ollut siinä 10 asiakasta molemmina vuosina mukana. Ja se on ollut erittäin hyvä, että se vähän niin kuin itsensä etsimistä ja ruokaa siellä on ruokaryhmiä ja liikuntaa paljon ja siellä on mahdollisuus asua opistolla ja täys ylöspito. Ja kovasti odotetaan, että tuleeko jatkoa nyt sille vielä. Hyviä kokemuksia asiakkaiden ovat tuoneet sieltä esille. Niin, jos tämä vetää vielä yhteen, niin sitten toi niin kokemus meillä ainakin on se, että varmaan asiakkaat tiedostaa sen, että terveellisen ruoan merkityksen ja näin, mutta sitten se vaan niin kuin, se ei vaan toteudu siitä. Tämmöisiä ajatuksia meillä täällä IITissä. Joo, suuret kiitokset teille tästä pikakatsauksesta teidän toimintaan. Ja hankkeessa on siis mukana useita muitakin toimintakeskuksia ja työpajoja Päijät-Soten alueen kunnista, joista jokaisella on vähän sellaiset omat arkirutiininsa. Ja sen lisäksi mukana hankkeessa on tosiaan siis 6 klubitaloa. Ja klubitalojen toiminta eroaa Päijät-Soten toiminnasta siis siinä, että klubitalot on 3. sektorille sijoittuvia toimijoita. Ja klubitaloja on Suomessa yhteensä tällä hetkellä 23, ja ne on mielenterveyskuntoutujien ja palkatun henkilökunnan muodostamia yhdenvertaisia yhteisöjä. Ja ihan lyhyesti, jos klubitalojen toiminta ei ole tuttua, niin niiden toiminta rakentuu sellaisen työpainotteisen päivän ympärille eri yksiköissä. Ja näissä yksiköissä jäsenet ja henkilökunta osallistuu tasavertaisesti toiminnan suunnitteluun, toteutukseen, kehittämiseen ja myös päätöksentekoon. Ja jäsenet voi sen omaan työpainotteisen päivän aikana oppia uusia taitoja, osallistua yhteisön rakentamiseen ja kehittää sosiaalisia vuorovaikutussuhteita. Ja henkilökunta on siellä läsnä valmentamassa ja tukemassa ja ohjaamassa. Eli lyhyesti sanottuna klubitalot siis tarjoaa jäsenilleen tavoitteellista toimintaa arkeen ja vertaistukea ja yksilöllistä ohjausta. Ja jokaisen jäsenen tavoitteet siihen toimintaan on yksilölliset, eli esimerkiksi tavoitteena voi olla työelämään tai opintoihin palaaminen. Eli esimerkiksi tällaisia toimintaympäristöjä meillä on hankkeen kehittämistyössä mukana. No, nyt sitten ammattilaisten näkökulman lisäksi me haluttiin tuoda tähän seminaariin mukaan myös edes ripaus työelämän ulkopuolella olevien omaa ääntä. Ja tätä varten me kesän aikana pyydettiin sekä Päijät-Soten että klubitalojen asiakkaita tarttumaan tällaiseen luovaan tehtävään, jossa ideana oli pohtia, mitä itselle tulee mieleen otsikosta Minä ja ruoka. Ja tästä otsikosta ja siitä syntyneistä ajatuksista asiakkaat sai piirtää tai maalata jonkin kuvan tai halutessaan kirjoittaa lyhyen vapaamuotoisen kirjoitelman aiheeseen liittyen. Ja nyt näillä seuraavalla parilla dialla näette erään Päijät-Soten toimintakeskuksen
asiakkaiden tulkintaa tästä tehtävänannosta ja otsikosta Minä ja ruoka. Ensimmäisenä tässä näette kuvan, jossa kolme eriväristä piirroshahmoa kulkee pitkin käytävää kohti tuntematonta. Siellä on maalattu seinille paljon eri värejä, sikin, sokin, ja oheen on liitetty maalausta kuvaava teksti, jossa sanotaan kaupassa käynti korona-aikana. Tavaraa on paljon ja kasvottomia ihmisiä kulkee pitkin käytäviä. Ja tässä vielä kaksi teosta ja tulkintaa samaisesta Minä ja ruoka-otsikosta. Eli vasemmalla puolella olevaan kuvaan on sekä kirjoitettu että piirretty. Siellä on yläosaan hahmoteltu ihmishahmoja ja kirjoitettu tuoksu, kattaus, ulkonäkö, maku, kokkaa ja leivo. Ja paperin keskiosasta taas löytyy pohdintaa, johon on kirjoitettu niin sanottu kultainen keskitie, ei ääripäitä, esim. Ihmetiettejä. Sitten siitä löytyy myös laajempaa pohdintaa. On kirjoitettu terveys, ruokavalio ja liikunta. Nyt korona-aikaan etenkin suojautuminen, turvavälit, etätyö ja opiskelu, harrastukset, mahdollinen testaus ja rokotus. Ja paperin alaosaan on sitten piirretty erilaisia ruokia, kuten banaania, porkkanaa ja kukkakaalia, sekä jäätelöä, sisuja ja pizzaa. Ja sitten on pohdittu ruokailurytmiä, annoskokoa ja taitaa siellä olla ruokapyramidikin piirreltynä tuonne paperin alaosaan. Ja oikealla puolella olevassa kuvassa taas näette toisen asiakkaan tulkintaa tästä ihan samasta aiheesta ja otsikosta vähän abstraktimmassa esitysmuodossa. Eli kuvaan on maalattu paljon värejä päällekkäin ja sikin sokin. Eli näiden kolmen hienon asiakkaan tulkinnan perusteella otsikosta Minä ja ruoka jo nähdään, että ruokaa ja syömistä voidaan lähestyä hyvinkin erilaisista näkökulmista ja oman suhteen pohtiminen ruokaan liittyviin asioihin tuo eri ihmisille mieleen hyvinkin erilaisia asioita. Ja kun mietitään tämän hankkeen keskiössä olevaa ruokaan liittyvää elämänlaatua, jonka pohjana on se henkilökohtainen kokemus ruokaan ja syömiseen liittyvistä asioista, niin nämä muutama esimerkki havainnollistaa hienosti sitä, että niitä kokemuksia voidaan lähestyä monella eri tavalla. Mutta nyt näistä kuvista ja tunnelmista siirrytään seminaarin viimeisen puheenvuoron pariin, jonka tulee meille pitämään Sirpa Sarlio sosiaali- ja terveysministeriöstä. Ole hyvä, Sirpa. Kiitos, Johanna, ja kiitos, että pääsin mukaan kuuntelemaan tätä teidän avaustilaisuutta. On ollut erittäin mielenkiintoisia puheenvuoroja ja olen aika lailla innoissani siitä, että hanke on käynnistynyt. Olen tosiaan Sirpa Sarlio sosiaali- ja terveysministeriöstä. Olen neuvottelevana virkamiehenä toimintakykyyksikössä. Ja mun omalle vastuulleni kuuluu erityisesti ravitsemuspolitiikka, mutta myös näitä terveyden edistämiseen liittyviä asioita. Mutta sen lisäksi meidän yksikössä on muun muassa mielenterveysasioita, mielenterveysstrategian toimeenpano. Meillä on työkykyasioita, eli tämä työkykyohjelma, joka täällä mainittiin tuossa Jaanan puheenvuorossa. Meille kuuluu myös vanhuus- ja vammaispalvelut. Ja tämä hanke on hyvin relevantti kaikkien näiden asioiden kannalta. Eli voidaan sanoa, että te olette hyvin vahvasti terveyspolitiikan ytimessä ja siinä mielessä hienoa, että tämä hanke on käynnistynyt. Mika, mä olin ajatellut, että mä olisin vähän kertonut näitä hallitusohjelmia ja sote-kuvioiden taustoja, mutta katson, että aikaa on aika vähän ja esimerkiksi Mika Forsberg avasi aika hyvin sitä sote-näkökulmaa ja Jaana hyvin sitä työkykyohjelmaa ja osatyökykyisten asiaa, että niihin en nyt tässä mene, mutta haluan muistuttaa, että hallitusohjelmassa on paljon muitakin kirjauksia, jotka on relevantteja tämän ohjelman kannalta, eli siellä on näitä terveyden edistämiseen, kansantautien ehkäisyyn, osallisuuden edistämiseen, mielenterveyden edistämiseen, terveyden eriarvoisuuteen ja liittyviä kirjauksia, jotka myös liittyy mitä suuremmassa määrin tähän,
tähän käynnissä olevaan ohjelmaan. Ja jos niistä nyt nostaa yhden, niin nostaisin valtioneuvoston periaatepäätöksen hyvinvoinnin, terveyden ja turvallisuuden edistämisestä, jonka valtioneuvosto hyväksyi vuosi sitten, jota me toimeenpannaan. Ja yksi sen tavoitteista on edistää laadukasta ruokaa kaikille. Ja meillä on esimerkiksi toimenpideohjelmassa nostettu esiin että laajennetaan kaikille saavutettavaa yhteisöllistä ruokailutoimintaa, yhteisen tekemisen paikkoja, matalan kynnyksen paikkoja niin kuin kaikille erityisesti tietysti niin työelämän ulkopuolella oleville. Eli ollaan niin kuin näiden isojen asioiden ytimessä. Ja tämä rahoitus tähän teidän hankkeeseen tulee terveyden edistämisen määrärahoista, niin kuin tuolla sanottiin, ja se, että tämä hanke on ylipäätään saanut rahaa, tietysti kertoo jo siitä itsessään, että tämä on arvokas. Mutta ehkä erityisesti vielä tässä haluaisin niin kuin kertoa siitä, että te olette läpässyt ihan hirvittävän tiukan seulan. Et kun meillä oli nämä terveyden edistämisen määrärahat haussa silloin viime vuoden puolella, meillä oli 4 painopistealuetta ja hakemuksia tuli 96. Ja näistä 96, siis lähes sadasta hakemuksesta, hyväksyttiin vain 6 rahoitukseen. Eli 6%, eli kertoo siitä, että tämä hanke on ollut jo hakemuksessaan ihan niin kuin poikkeuksellisen tärkeä. Eli onnea tästä rahoituspäätöksestä. Sitten mä ajattelin ihan niin kuin tämän puheenvuoron lopuksi niin nostaa esiin yhden asian, josta täällä ei ole kauheasti puhuttu, mutta joka on meille hirveän tärkeä tuolla valtionhallinnossa. Eli kun me rahaa näihin hankkeisiin lähdetään myöntämään, niin meillä on aina toiveena se, että tästä syntyisi jotain, joka eläisi myös sen jälkeen, kun tämä hankeaika on ohi. Että tätä toki sivuttiin siinä hankkeen esittelyssä, mutta toivoisin, että tässä niin kuin panostettaisiin ennen kaikkea sen konseptin selkeäseen kehittämiseen, sen juurruttamiseen, siitä viestimiseen. Te olette tekemässä jotain, jota todella tarvitaan. Ja mä toivoisin, että tämä löytäisi paikkansa myös niissä uusissa sote-rakenteissa, johon nyt juuri tulevaisuudessa ja lähiaikoina niin kuin mietitään niitä malleja ja muuta. Eli te teette tärkeää työtä ja pitäkää huolta siitä, että teillä on yhteydet sit niihin tahoihin, jotka tavallaan sitten voi niin kuin täällä rakennepuolella auttaa. Ja toi, mitä Jaana nosti esiin, että meillä on myös työllisyyspalvelut siirtymässä kuntiin. Ja se tarjoaa mahdollisuuksia, mutta se on myös osa haastetta, koska nämä kuntarajat ei välttämättä mene niiden hyvinvointialueen rajojen mukaisesti. Eli tässäkin, niin katsokaa sitä kristallipalloja tulevaisuuteen ja kehittäkää tästä sellainen, joka toimii sitten myös, kun tämä hankeaika on ohi. Eli ihan summa summarum. Lopettaisin ihan tähän oikeastaan Raisa Valveen sanoihin. Mun mielestä oli kauhean hauska, kun hän kertoi siitä, että oli kysynyt esihenkilöstä, että saako tällaista tehdä, ja vastaus oli että tätä juuri tarvitaan. Olen ihan samaa mieltä. Hienoa, että on käynnistynyt. Kiitos. Kiitos Sirpa näistä terveisistä ja tärkeistä huomioista. Näin me ollaan tultu lähes tämän seminaarin loppuun. Ja tässä on nyt lyhyesti kuvattuna vielä, mitä tässä hankkeessa nyt tapahtuu seuraavaksi tämän aloitusseminaarin jälkeen. Eli käytännön kehittämistyö työelämän ulkopuolella olevien ja ammattilaisten kanssa pääsee tässä pian ihan kunnolla vauhtiin, kun me ensi viikolla aloitetaan ensimmäistä hankkeen kehitysraatia sekä klubitalojen että Päijät-Soten porukan kanssa. Ja tämä kehitysraatityöskentely tai sen tavoite on tarjota työelämän ulkopuolella oleville sekä heidän kanssaan työskenteleville ammattilaisille vielä mahdollisuus tuoda omia näkemyksiä ja kokemuksia toiminnan suunnitteluun ja kehittämiseen. Ja tämä on nyt se ihan ensimmäinen toimintakonseptin sisältö, ensimmäinen askel siellä toimintakonseptien sisältöjen rakentamisessa ja muotoilussa. Ja tämän lisäksi tämän syksyn aikana on vielä tarkoitus aloittaa työelämän ulkopuolella olevien parissa työskentelevien ammattilaisten kouluttamista ja aloittaa samalla myös hahmottelemaan koko tätä toimintakonseptia kuvaavaan konseptikäsikirjan sekä erilaisen tukimateriaalin ensimmäisiä luonnoksia. Eli tällaisia askeleita meillä on hankkeessa seuraavana luvassa.
Tämän tilaisuuden jälkeen hankkeen kuulumisia ja etenemistä voit seurata sosiaalisen median puolelta Twitteristä, josta löydät meidät käyttäjänimellä Elämänlaatua ruuasta. Ja nyt pääset myös tilaamaan hankkeen uutiskirjeen, joka ilmestyy kaikille tilaajille sähköpostiin 2 kuukauden välein aina kuun ensimmäisellä viikolla. Ja uutiskirjeessä kerrotaan hankkeen kuulumisista, tulevista tapahtumista sekä muista toimialan ajankohtaisasioista. Joten jos hanke ja sen teemat yhtään kiinnostaa, niin kannustan ehdottomasti tuolle postilistalle liittymään. Mutta näin me ollaan päästy tämän seminaarin loppuun. Ja tässä vaiheessa haluan kiittää koko meidän hanketyöryhmän puolesta kaikkia teitä seminaariin osallistuneita ja myös meidän vierailevia puhujia. Mä toivon, että tilaisuus oli teille antoisa ja jokainen teistä sai täältä jotakin mukaan kotiin viemiseksi. Tässä näette vielä mun yhteystiedot ja muhun voi tämän tilaisuuden jälkeenkin olla yhteydessä missä tahansa hankkeeseen tai sen teemoihin liittyvissä asioissa ihan matalalla kynnyksellä. Mutta tämän pidemmittä puheitta, kiitos just sulle siellä ruudun toisella puolella oikein ihanaa ja antoisaa syksyn jatkoa. Moi moi!